Tervetuloa Pattajan pojat podcastin 3. jakson pariin. Tänään meillä on vieras suoraan Bangkokin isoilta kyliltä. Leo, tervetuloa meidän jaksoon mukaan. Hauska tulla. Tervetuloa Leo. En ole muuten ikinä ollut podcastissa aikaisemmin. Taas on eka kerta. On eka kerta. Jännittääks yhtä? No vähän jännittää, että niinku, ei se mitä mä sanon, mutta niinku, että sanonko mä jotain väärää, mitä ei pitäisi sanoa, se jännittää, mutta ei siinä. Leohan voi olla jollekin tuttu tuolta Rautarannalta. Se voi olla, Suomen aika pieni paikka kyllä. Täälläkin Bangkokissakin kun on ollut nähnyt jotain suomalaista, ei hitto, sä oot Rautarannalla ollut duunissa. Mikä on Rautaranta? Eikö sä tiedä Rautaranta? Sä et tiedä. Mä en oo Helsingistä kotoisin. Niin te ootte noita Pohjolan poikia. Se on siis ulkosali. Ei sit mitenkään ihmeellinen ulkosali, siellä on sauna ja meillä on anniskeluoikeudet, siellä kaljaakin myydään ja Onko sulla niinku töissä sillä vasta ihan reenailu vai? No mä eka menin sinne reenailun vuoksi, sit tutustuin siellä omistaa siellä, sit mä jäin sinne duunia ja nyt pikat vuodet kun mä asuin Suomessa, niin siellä aina kesäsi. Käytännössä mä treenasin ja sain rahaa siitä, että siellä tehtiin sellainen uutisartikkelikin, että Leo Apel nostaa yli 100 kiloa kesken työpäivää ja se on aika huvittavaa. Niin se onkin Helsingin Sanomiin päässyt oikein. Joo. Se oli oikein ratikallakin näkyy tuo mainos. Se on siis Suomen niinkö about kovimpia, parhaiten varusteltuja ulkosaleja. Mitä löytyy? Se on ympäri vuoden auki vielä. Talvellakin? Joo, se on ekakin talvella. Siinä laitetaan pressu talvella, mutta muutaman kerran mä oon käynyt talvella. Se on aika kylmä kuitenkin. Ja jos mennään mistä kaikki tämä alkoi, niin sehän alkoi kaikki Rautarannalta, jos muistat. Mä olin siellä reenaamassa silloin. Mä olin just tullut Losista Suomeen. Mä olin tosi ulkotreenistä innostunut. Mä kävin Losissa siellä Venice Beachillä, Muscle Beachillä treenaa. Niin sitten Suomessa piti tietenkin päästä Rautarannalle. Mä otin sinne kortin. Ja sitten kuulin siellä, kun sinä höpöttelit asiakkaiden kanssa jostakin Kiinaan menemisestä tai jotakin tämmöistä, että sä oot lähdössä Kiinaan. Silloin puhuit, muistaakseni tämmöistä. Sitten mä tulin siihen väliin, että mäkin olen muuten menossa Bangkokkiin. Ja sitten sinä, että no säkin oot menossa kyllä jossakin vaiheessa sinne. Ja sitten vaihdettiin saman tien puhelinnumerot ja meistä tuli, no ei ehkä silloin parhaat kaverit, mutta sitten me muutettiin samoihin aikoihin tänne. Ja silloinhan me oltiin niinku hyvinkin paljon Leon kanssa tekemisissä. Siis Bangkokissa. Eli Leohan tosiaan nykyään asuu Bangkokissa. Onko se miten kauan ollut nyt täällä Thaimassa? Oonhan mä nyt ollut, kun mä just aloin laskea, kun mä tulin tänne, niin melkein 19 kuukautta. Onhan se nyt niinku... On melkein 2 vuotta. Melkein 2 vuotta. Ei nyt ihan, mutta vähän Ei ihan siis mitenkään yhtä kauan suunnilleen. Se nyt on tässä välissä käynytkin Suomessa, mutta mä en oo käynyt niinku viimeksi 2024 ollut Suomessa. Joo. Mikä sitten on Leon tarina, että miksi juuri Thaimaa? No, se on tosi pitkä tarina. Tässä voisi mennä ihan kymmeniä vuosia taaksepäin. No ihan siis nopeasti, mulla isovanhemmat on aikoinaan ostanut tuolta Rajongista tuollaisen vanha kondo ja nythän ne on ollut niinku vanhempia, yli 90-vuotiaita, niin ei ne paljon siellä käynytkään ja mulla tapahtui, mä olin ehkä nuorempana, ehkä vähän liikaa join alkoholia ja käytin päihteitä ja sitten niinku parikymppisenä menetin oman faijan ja sit samaan aikaan just niinku kaikkea muuta tapahtui elämässä ja sit mä olin ihan, että mä irtisanon kämpän, mä lopetan duunit, mä lopetan kaikki saman tien. Siis kaikki mitä mulla oli. Mä laitoin menemään, mä myin, kaikki kaverit mä jätin ja sit mä olin lippu Thaimaaseen ja mä menen sinne, että katsotaan mitä käy. Ja kelasin, että mä oon niinku muutaman kuukauden 2 niinku, vähän niinku ajattelen vähän elämää, niinku, että mitä mä oikeesti haluan elämältä. Ja sit se 2 kuukautta, niin se venähtikin noin niinku 6 kuukaudeksi. Sit mä olin sillä, että ei hitto, mä haluan muuttaa Thaimaaseen. Mä tulin takas Suomeen. Suomessa mä olin 6-7 kuukautta tein duunia, valmistauduin siihen, että mä muutan Thaimaaseen. Sitten mä tulin tänne ja täällä mä vielä olen. Siinä on paljon syitä, miksi mä tänne tulin, mutta että eka piti tulla vaan nauttia auringosta ja lomasta. Ja sitten tutustui jengiin täällä ja taas, että hitto täällä on, täällä on jotenkin sillä nauttia elää. Sitten sä menit takaisin Suomeen ja häsitti rahaa, teit töitä ja tulit sitten takaisin tänne. Joo, no mä olisin muuten jäänyt, mutta eihän mä nyt ekalla kerralla mä ihan ajatellut, että mä jään asua tänne. Mä heitin kaikille kavereille läppää. Ei se tiedäkään, että ehkä kun mä menen Thaimaaseen, niin mä löydän sieltä uuden kumppanin ja mulla on 2 vuoden päästä kun thaimaalainen perhe. No, mä menin Thaimaaseen heti kun mä tulin sieltä, mä sanoin kaikille kavereille, että hei mä muutan tonne, mä haluan lähteä asua sinne. Siinä kävikin silloin. Kyllä Leo oli silloin, kun me tavattiin eka kerran, niin sä tiesit tosi paljon niin Bangkokista eri asuinalueita, osasit sanoa, missä on hyvä olla ja sanoit mulle hyviä vinkkejä silloin. Mä en ollut ikinä käynyt täällä. Onko Leo sitten käynyt aikaisemmin Thaimassa ennen ensimmäistä tätä niin sanotusti muuttoa? Mä siis kuten sanoin, että kun isovanhemmilla oli tuolla Rajongissa kämppä, niin siellä skidinä käynyt 10-vuotiaana, sitten 15-vuotiaana käynyt ja sitten sen jälkeen mä en ollutkaan käynyt. Sitten aina miettinyt, että mä haluan lähteä tonne, mutta tosi kallista tänne saakka tulla.
sen jälkeen. Isovanhemmilla on vielä siellä se. Se on niinku Rajongista itse asiassa vielä varmaan 60 kilometriä eteenpäin, että niinku Rajongin kaupungista, mutta se on siellä samalla. Mikä sen alueen nimi on niinkö se? Lai Mai Pim. Niin se on siis Klangin kylän lähellä. Niin, siellä on mikä Koh Sametin saari aika lähellä. Et siinä menee Bangkokista kuitenkin busseja melkein suoraan. Leo on monesti kysellyt, että mene käymään siellä, että vuokraa kämppä niin viikonlopuksi ja viikonlopun viettoa sinne. Meillä on ollut monesti Mikenkaan puhetta, että käytäisiin siellä Rajongissa. Meillä on vissiin kummakkaan käyty kerran. Kannattaa. Se on tosi niinku, silloin kun se on niinku rantakaupunki, siellä on merenrantaa ja kaikkea, mutta siellä ei ole niinku sitä bile-elämää, siellä on vielä niitä turisteja. Se on niinku periaatteessa niinku aitoa Thaimaata. Se on sitä aitoa Thaimaata vielä. Ja silti hyvillä puitteilla, tää on rantaa. Se ei ole ihan liian iso kaupunki kuitenkaan, että siellä on niinku Thaimaan mittakaavassa se on älyttömän pieni. Niin, kyllä siellä löytää tekemistä ja kaikkea. Miten Bangkokki Helsingillä, onko tuntunut isolle kaupungille asua? On. Siis mä muistan ne ekat kuukaudet, kun muutti Bangkokiin. Mun Mikellä oli varmaan sama keissi. Mulla niinku alussa oli ihmispaljous. Se oli niinku, muistan välillä kun meni niinku junaan ja sit täyteen ihmisiä, niin välillä tuli sellainen, että niinku pitää vaan mennä jonkin vessaan, tiedätkö, niinku yksi vähän sellainen. Ottaa happea vähän sinne. Niin, kun ei ole ikinä tottunut siihen, että on niinku, siis satoja ihmisiä niinku sun ympärillä änkeytyy joka puolella noissa metroissa siellä. Ja nyt niinku siihen on tottunut ja en mä osaa kuvitellakaan enää elämää Suomessa. Mutta BTS on aika karu ja ruuhka-aikaa. Kertokaa katsojille, mikä on BTS. Eikö BTS on Skytrain? Se on Skytrain. Sitten siellä on MRT, eli se on niinku metro. Mutta se metrokin menee myös niinku välillä niinku mitä tiedän yläpuolella. Ja hyvät muistut on Leon kanssa tuolta meidän Rama 9 Heinolta kämpältä, missä asuttiin kummakin samaan aikaan. Siis samassa talossa asuttiin, mutta se on tosi iso, siellä varmaan asuu 2000 siinä talossa. Siis aivan jäätävä semmoinen 50-kerroksinen niin kuin rakennus, missä on uimaltaita siellä täällä ja kuntosalit ja muuta. Niin hyviä muistoja sieltä jätkän kanssa. Maanjäristyksen uhreja ollaan kummatkin. Leon kanssa. Oliko Leokin silloin siellä, kun tuli se maanjäristys? Oli, sitä mä mietin, että se nyt on vähän. Musta tuntuu, että Mikke nyt enemmän nauttii täällä Pattailla, mutta se niinku loppui siihen. Niinku, muutenkin se meidän yhteyshengailu siihen maanjäristykseen, niin siitä jää vähän sellainen haikea fiilis. Se erkaannutti meidät. Niin, että tiedätkö, molemmat, 5 kuukautta suunnilleen asut siinä, niin että just ollaan niinku saatu asetettua aloille, tiedät, saa niinku tietää miten hommat toimii ja sitten tulee toi maanjäristys ja sitten niinku, että kämppä menee siis ihan paskaksi mullakin. Mikä sun tarina on tähän maanjäristykseen liittyen, niin oliko se silloin missä päin tuli se maanjäristys? Oliko se kämpäällä sisällä vai jossakin ulkona vai? Mä olin Central Worldissa, eli kauppakeskuksessa tuossa Bangkokissa. Mä olin ylimmässä kerroksessa, ei se kovin korkea, olisiko 7. kerros, mulla ei nyt mitään hajua, mutta niinku, onhan se korkeampi kuin nämä Suomen kauppakeskukset, mutta niinku siellä ylhäällä. Ja mä olin luokkatovereiden kanssa ja käveltiin eteenpäin ja sitten niinku mä olin vikana, mulla tuli sellainen olo, että tiedätkö, että mua heittää päässä, niinku, että mä saan joku kohtauksen, niinku, tiedätkö, että joku aivoverenvuoto tai jotain, mä en tiedä mitään. Mä olin niinku, että mitä tapahtuu. Mä olin ottamassa kaverin edestä kiinni, että niinku, tiedätkö, jeesaa mua, että kohta mä tipahan lattialle vittu. Heti kun mä otin sitä olkapäästä kiinni, niin sit sekin kattoo mua silmiin, että se niinku, tiedätkö, että se niinku varmaan ajatteli samalla lailla. Ja sitten me niinku huomataan, että ylhäällä niinku koko katto niinku, tiedätkö, vittu kolisee ja niinku pörisee ja sitten niinku tajus saman tien, että okei, että tässä on niinku toinen kyse maanjäristyksessä. Ja sit mitä sä siinä mietit? Sä oot kauppakeskuksessa 7. kerroksessa, lattia oikeesti tärisee samalla lailla kuin tiedät, joku niinku laivoksen heilu. Se samalla lailla heilu siellä ja totta kai mulla tulee vaan mieleen, että noni, että mä kuolen tässä. Niinku, et ei voi olla mun tuuri. Mä kuolen tänne kauppakeskukseen. Sitten mä lähdin juokseen alas. Kaikki paloportaat, nehän oli ihan tukossa jengi, niinku ihan tukossa. Niin sit mä katson, mä menen liukuportaalle pitkin. Heti kun mä pääsin siihen liukuportaalle, mä en tiedä oliko se nyt hyvä idea vai ei, mutta ei onneksi käynyt mitään, niin mä näin niinku 7 kerrosta alaspäin, ne liukuportaat oikeesti heilu tälleen, siellä on joku niinku spagetti. Ei ole ikinä, niinku, mä en tiedä miten sitä kuvailisi, niinku, jotenkin oli tietysti hyväksynyt sen, että tää talo romahtaa. Että jos nyt nämä liukuportaatkin menee tälleen siellä. Ja mä otin niinku puhelimen käteen, no siinä kohtaa mun oma muija jo soitti mulle sillä ja sit niinku mäkin puhuin sen kanssa luudissa. Pari kerrosta mennyt alaspäin ja sit mä tajusin niinku, että hei, ei mä kuolekaan. Sit mä otin puhelimen käteen ja tietenkin aloin kuvaa sitä, se oli hauskaa. Mutta oliko siinä kauppakeskuksessa, niin murtuiko se katto silleen, halkesi ja tippuiko sieltä katosta? Niin sieltä tippuu niitä metalleja, se oli niitä sellainen metallikatto, että siellä sellaisia tippuu. Joo, kun meillähän tippuu, niin kun sieltä katosta betonia murtuu. Joo, mä kuulin. Niin siellähän on niin jotkut, en mä tiedä, saattoi ehkä loukkaantua lievästi.
jos tulee joku nyrkin kokoinen betoni. Kyllä siellä kauppakeskuksessa niin ihmiset kaatuu ja sitten vähän tallo siellä. Mutta ei siellä mitään niin kovin vakavaa sitten käynyt, että kaikki säikähti. Ja sitten mä muistan, kun me juostiin ulos, siinä oli puisto niin siihen juostaan kauppakeskuksesta. Ja sitten siellä on niin vartijat, no kun täällä on Thaimaassa puistossa vartijat, ja sitten se niin vartija vaan sanoi mulle, että today is good day to be outside. Että on hyvä saa olla ulkoilmassa. En mä tiedä, oliko se ihan tajunnut sitä tilannetta tai jotain. Mäkin oli vähän... Ei varmaan. Kerran 100 vuodessa kuitenkin on maanjärjestö sisällä. No ihan aika harvinaisia loppuviimet tehdään ihan joka päivä tuu vastaan. 100 vuotta. Joo. Niin, ei ne täällä Bangkokissa yleensähän on siellä pohjoisessa ainakin on 5 magnitude. Eikö toi ollut mitä? Joku 8? Niin, 7 jotakin. Mäkin muistin joku 7 se oli. Se ei edes ollutkaan mikään pieni. Onneksi se kesti ihan vähän aikaa vaan. Mutta niin kuin... Me oltiin sillä meidän kondo ulkona silloin, mä muistan, just sun muija ja muiden suomalaisten kavereiden kanssa oltiin siinä. Kun meidät evakuoitiin sillä kondosta, niin siinä kadulla odoteltiin, että missähän Leo, onkohan se tuolla sisällä vai missähän helvetissä se on. Mutta se oli kuitenkin varmaan ihan turvallinen paikka olla se, koska itsehän 10 minuuttia ennen sitä kelailin, että pitäisikö mennä uimaan tonne katolle. Se on 50. kerros se uima-allas. Siellä olisi voinut käydä huonosti. Niin, sieltä olisi tullut varmaan vesien mukana niin aika nätisti alas. Voisi laittaa Mikke jos tässä nyt, jos olisi sinne uimaan lähtenyt. Mahdollisesti, ei osaa sanoa, mutta siis kyllä ne vedet sieltä tuli niin ihan suoraan alas. Joo, varmasti. Siinäkin kävi kyllä tosi hyvä tuuri, kun mäkin tulin niin kämpille. Mä luulen, että mä olisin päässyt kämpän sisään, niin eihän mä tietenkään päässyt. Ja te olitte siellä alhaalla, muistaakseni teillä oli siis jotkut vaatteet, mutta niin kuin, että säkin taisit lainaa kengät joltain naapurilta, ei mitään puhelimia tainnut olla kellään. Niin tarkoittaa, että se oli niin kuin tosi hyvältä säkällä, mä näin niin kuin mikään siellä. Mulla sitten oli niinku rahaa ja vaikka niinku laturia ja tällä, että niinku vähän niinku pystyi jeesaa, kun siellä oli sit jengi oikeasti ilman niinku kenkiä, että jollain, no mitä sä teet, jos siellä sä tiedät, että sä oot korkealla ja niinku seinät alkaa tärisee ja sä oot suihkussa, niin sä vaan ehkä nappaat pyyhkeä siitä ja lähdet juokseen. Niin, et sä ala etsiä, missä sun lompakko on. Se oli niin yllättävä tilanne. Oliko se vielä silleen, että silloin kun olit siellä kauppakeskuksessa, sä et tiennyt, että sun kämppä on niinku tuhoutumassa? Siis mä siinä kohtaa mietin, että niinku, eihän se kämppä on niinku, siis en mä tiedä, ehkä ei ajatukset liikkunut. Mä sen jälkeen vähän niinku shokkitilassa. Kotiin. Niin, ja sit mä niinku mietin, että no eihän se nyt voi niinku, että kun se uusi kämppä, ehkä jotain niinku pieniä halkeamia, mutta eihän se niinku mitään. Sitten kun mä näen siellä asunnossa, kuulen kaikki ulkona, sanon Mikelle, tai Mikke sanoi mulle, niinku, että se on niinku, että sieltä katosta tippui jotain, niin sit mä niinku tajusin se, että ei hitto, että se mun kämppäkin on ihan paskana. Niin, ja siis ne halakes ne katot ja seinät ja kaikki betonirakenteet halakes. Sehän niinku asuinkelvoton, eihän sinä pysty asumaan. Ei sinä pysty asumaan. Ja sullakin käytiin siellä sun kämpällä, niin se sun parvekehan oli lohennut siitä alhaalta. Joo, se oli jos olisi mennyt 2 henkilöä siihen ja hypännyt samaan aikaan, niin se parveke olisi tippunut. Mulla oli se koko seinä, tässä on niinku parveke ja sitten on se seinä ja siinä on sellainen älyttömän iso ikkuna. Niin niinku tuntuu, että se seinä, se on niinku, siis aikanaan varmaan kuin leekupalikoilla vähän niinku kasattu. Et se niinku näytti siltä, että mä olisin oikeasti voinut potkasta lujaa se koko niinku puolet seinää siitä olla saman tien. Se oli oikeasti niinku aika karussa kunnossa. Ja sittenhän, no kyllä mä siellä sit muutama päivä vielä oltiin sen jälkeen, koska ei nyt ollut mitään muuta kämppää. Ja sitten sieltä tuli niinku viesti sieltä taloyhtiöltä, että mä en saa käyttää vettä. Että mä en saa mennä suihkuun, mä en saa käyttää keittoon vettä, koska se vesi tippuu alakerran asunnon sisään. Ja siinä kohtaa mäkin tajusin, että no niin, että tää on. Eikö se ollut hotellihan me mentiin seuraavaan yöllä? Hotellihan me oltiin siellä yksi yö. Joku löydettiin, niiltä oli vaikea löytää, kun ne oli täynnä tietenkin kaikki hotellit silloin. Voin kuvitella, kuinka täyteen on puukattu kaikki tommosen jälkeen. Oli. Niin. Jostakin löydettiin, me lähdettiin sinne Rama 9 alueelle sinne syrjäseudulle. Jostain löydettiin hotelli, oltiin siellä sitten pari yötä, sitten pääsi käymään siellä omalla kämpällä ja näki sen tuhon. Kun mulla oli se viisumi koulu, että mun piti niinku opiskella thaimaan kieltä ja sen takia mulla oli viisumi ja sitten itse ei niinku pystynyt lähteä Bangkokista mihinkään. Sitten mä otin siellä Airbnb:tä eri puolella. Niin. Sinne sun tänne. Niin se vähän ärsyttää, mulla kyllä palo siinä niin paljon rahaa siinä, että niinku Airbnb:stä vaan katsoo uutta kämppää ja sitten koko Thaimaa samaan aikaan vaihtaa asuntoja, niin ei se asunnon löytäminen ollutkaan sittenkään niin helppoa, mitä niinku mä ajattelin, että saa ihan viikossa uuden asunnon, niin ei. Onko sä nyt ollut samassa kämpässä siitä lähtien niin siihen, mihin muutit silloin? Joo, nyt niin mä oon samassa. Mulla oli sopimus, se oli tammikuun saakka, mutta sitten sit me jatkettiin siinä, koska niin, sitä jaksanut. Nyt se soppari loppuu, kun mä lähden kohta hetkeksi tekemään viisumin juoksua tai pois maasta. Joo. Mutta se on halpa kuin mikään. Siellä on uima-altaat sali, mä maksan ne 300 € kuukaudesta siitä. Millä alueella se on? Satonissa. Satonissa. Eli se on siellä business-alueella niin sanotusti. Mutta siellä on aika paljon paikallisia. Et ei se ole kaukana, mutta ehkä
puolen tunnin kävely metroasemalle. Euroopassa on tollanen haittaa, mutta Bangkokissa välillä niin sä oot niin soijassa, kun sä kävelet puoli tuntia. Sen takia se onkin varmaan halvempi sitten. Leo löytää nää, että jos joku on tulossa Bangkokiin ja haluaa niinku kiinnostaa, mistä löytää halpoja kämppiä tai jotain, niin tää on hyvä kontakti. Joo. Tää tietää, tää on oikeasti Bangkokin miehiä tämä. Laitetaan Leo Instagrami tonne linkki alas, niin kaikki suomalaiset kun tulee käymään Bangkokissa, niin Leolle voi laittaa viestiä sitten. Todellakin, että on muuten niin ainoa, että tosi moni suomalainen Instagramista on laittanut mulle viestiä, että hei, joku suomalainen jäbä asuu Bangkokissa. Sitten niin koodannut ja sitten ollaan menty yhdessä syömään johonkin ja sitten on näyttänyt paikkaa. Että mielelläni aina. Kyllä. Varmaan monia kiinnostaa sekin, että mitä sä teet, käyt just läpi, että mitä sä oot tänne Bangkokiin ja Thaimaahan tullut. Mutta millä sä niin elät sitten itse täällä Thaimaassa? Koska kuitenkin jotakinhan se maksaa eläminen täällä myös. Maksaa se siis. Tässä on vähän kaiken näköistä tehty. Tässä on tehty kyllä ihan laidasta laitaan. Mikkelläkin tietää näitä kuvioita alussa. Kehtaako niitä tässä ihan sanoa kaikkea, mitä tullut tehtyä. Siis etätöitä sanotaanko näin? Etätöitä niin sanotusti. Siis, kun mä oon siis aikaisemmin ollut automekaanikona Mercedesellä ja et ei siitä nyt automekaanikosta yhtäkkiä niinku etätöihin niinku on helppo. Niinku se ei ole ihan näin vaan. Niin, että niinku muutama vuosi sitten niin mä oon osannut tehdä mitään tietokoneella. Niinku että DJ:nä ollut, että sitä mä nyt oon osannut, mutta siinä on ollut niinku mun taidot. Et hyvä kun osannut Exceliä käyttää pari vuotta sitten. Ja, et se on aika suuri harppaus ollut ja alussa mä tein todella paljon kaikkea just Upworkin kautta. Ja, siis tollasia keikkaduuneja ja siis kyllä mä elin oikeasti varmaan 600 € kuukaudessa, niin kuin aina välillä on elänyt, niin kuin, ihan todella pienen elinkustannukset sitä luokkaa. Niin. Et ei se nyt paljon rahaa mennytkään, mutta niin kuin, et en mä nyt sitä rahaa tehnytkään. Niin. Sun kämppä oli joku siellä Rama 9:ssäkin, sulla oli joku 300-400 varmaan kämppä kuukaudessa. Se oli vajaa 400. Niin. Kyllä sillä elää. Eli ja nyt sen jälkeen siellä tajus, että ei sitä 3 uima-alasta tarvitse loppujen lopuksi. Niin vähemmälläkin selviää. Niin, se oli hieno ja niin kuin just nyt on vähän tollanen, toi on joku 15 vuotta vanha kämppä nyt. Niin kuin, se on just, mitä se on vähän yli 44 oikein, ei ole niin kuin studio enää ja 280 olisi ollut kuukaudessa. Niin eikö ole jännä se ilmiö, että yleensähän niin kuin elintaso nousee helpostikin tai sitä niin kuin pyrkii nostamaan, mutta tänne, kun sä muutat tänne, niin se yleensä laskee. Tai ainakin itsellä, ja sulla on käynyt samanlainen, että me ollaan niin kuin aloitettu korkea elintason sieltä Life-Asokesta. Nyt me ollaan, niin kuin mä maksan itse nyt ihan murto-osan siitä, mitä mä maksoin silloin vuokraa. Koska mä just sama, että mä en tarvi niitä uima-altaita. Toi on siis tollainen asia, musta tuntuu, että mitä jos kuuntelijat olette Suomessa, niin mä en tiedä, tuutteko te ymmärtämään sitä. Tarkoitan niinku, kun no, varsinkin Bangkokissa se on normaalia, että siellä on niinku katolla niinku pilvenpiirtäessä uimalta, että se on oikeasti normaalia. Ja sit kun sä niinku totut siihen, niin sit sä vaan alat miettiä, että niinku, et eihän niitä nyt. Sä menet sinne katolla, sä otat niinku kuvan sieltä kavereille lähetetä. Ja sit kun tulee, muistan Mikkekin oltiin Rama 9:ssa, tulee joku kaveri, niin pitää tietysti näyttää kato kuin siisti kattoterassi. Sit kun sä asut siellä, niin ethän sä siellä jaksa käydä. Se on just, että se on vähän niinku sellaista arkea ja normia, siihen tottuu. Niin, et sä niinku välttämättä tarvii niin paljon niitä kaikkia asioita, että niinku. Ja tämä mies muutenkin, niin tämä mies ei syö joka päivä Iskender-kebappia, vaan siis tää kaveri vetää niitä 20 batin street foodia ja niinku Leo enemmän Thaimaalla niinku me yhteensä. Teekö sä ruokaa ollenkaan sitten tuolla? Joo, no mä oon kerran tehnyt aamupalaa, kun mä muuttanut tuohon kämpään Rama 9:ssa. Mutta sehän nyt on normaalia, mutta siis ne niin, safkat, siis street foodit ja tämmöiset, että Leon kanssa on helppo mennä syömään, kun se syö ihan mitä tahansa tuolta kadulta. Joo. Mut siinä on sekin, että no just se, kun se riippuu ihmisestä, mutta niinku, mä oon huomannut, että mä rakastan thaimaalaista ruokaa, niinku somtami, mitä tulisempaa, niin sitä parempi mä oon ihan niinku, buena. Niin se just, että maksat 20-40 patia niinku annoksesta, tai sit menisit johonkin raflaan, missä on ehkä vielä pienempi annos ja maksat niinku tuplahinnan. Tai vähintään tuplahinnan. Niin, niinku älyttömästi enemmän, niin sit se on vaan jotenkin, että kyllä sitä niinku välillä menee ihan niinku ravintolaan, mutta niinku, että jos mä oikeesti vaan olisin himossa, painaisin duuniläppärillä, niin mä käyttäisin päivässä varmaan 40 patia. Mä menen ulkoilta hakemaan pätkärapaun ja se riittää mulle. Eli euron päivässä 40 patia tosiaan on siis 1 euron maksaa. 1 euro. Mut kyllä sitä rahakin täällä saa tuhlattua, siis varmaan tiedät. jos sitä niinku ei kiinnitä huomioon, mitä sä sillä rahalla teet, niin kyllä se palaa siis kyllä helpommin kuin Suomessakin. 5 tonnia kuukaudessa skootteriin ja vähän vaatteita Night Marketilta ja sitten joka päivä burgerilla. Niin ei toi
mulla se Bangkokissa, että jos menee Kalliolle johonkin, niin sä ajattelet, että en mä käytä niinku 1000 batia tänään. 1000 batiakin on 30 €, mutta sillähän se on aika vähän. Niin sitten mä mietin, että 1000 batia. Sitten on niinku välillä ollut, että aamuisin, no hitto, 12 000 batia tai jotain. Ja sitten se on niinku, että no eihän se nyt älyttömästi niinku 200 €, mutta niinku just se, että jos yksi bisse maksaa vaikka 90 batia, niin sitten sä vaan miettiä, että mihin helvettiin se 10 000 batia niinku menee. Ja sekin on paljon, että missä käy bisselle. Että jos ei se ole pakko soi kaupoilla käydä niinku kalliilla bisseillä. Tai Walking Streetillä täällä Pattajalla. Niin, sehän, että voitte sä mennä niinku sinne, vaikka ne Rama 9 alueet, ne paikalliset siellä. Että kyllä täällä voi sitä viihdettäkin niinku harrastaa halvalla. Niin, se riippuu mitä haluaa. Paikallisissa paikoissa. Että. Toikin kun mäkin mietin Bangkokissa, niin pitkä aikaa niin välttää niitä turistipaikkoja. Niin alkaa ärsyttääkin, kun sä kävelet siellä ja sitten ne katsoo, että sä oot niin länkkäri ja sitten ne kohtelee sua kuin turistia muutenkin ja sitten vähän melkein sun 2 vuotta täällä, et enää mikään turistia. Ja sitten muutenkin välttelee, että siinä niinku säästää sitä rahaa todella paljon. Ne on ne turistipaikat. Ja siis mitä sanoit, että kaikki länsimaalaiset tuotteet, länsimaalaiset jutut muutenkin. Esimerkiksi kuntosalihan on täällä todella kallista. Niin sitä ei siis mulla maksaa kuntosalikortti enemmän täällä mitä Suomessa. Joo. Muscle Factorylla areena itse, niin se on kalliimpi mitä mun Suomen sali. Se oli 50 € kuussa. Se on 60 € täällä kuukaudessa. Te tiedätte Fitness 24/7, niin mulla on Suomen soppari, se on joku 30 kuukaudessa, mutta täällähän se paikallinen soppari, niin onko se nyt 1400 kuukaudessa, että se on vielä kalliimpi. Se on kalliimpi. Niin, ja sitten niinku, että se vähän laittaa miettiä, että se on ihan sama sali, mutta niinku, täällä on kalliimpi sopimus. Ja sitten ne halvemmat salit täällä Thaimaassa on kalliimpia, mitä Suomen halvemmat salit, sen mä kanssa huomannut. Joo. Ja sitten välillä, että jos sä oikeasti ihan liikaa haluat säästää rahaa, että niitä halvimpia ne voi olla oikeasti niin huonoa. Että jos esimerkiksi mäkin painan 100 kiloa ja sit jos sä laitat sellaiseen halvempaan niin kuin Smithiin isompia painoja, niin se on niin vaarallista. Sellainen normi thaimaalainen, niin se painaa meitä varmaan 50 kiloa vähemmän, että siinäkin pitää miettiä. Se ei ole thaimaalainen juttu tuo salilla käyminen niin ollenkaan. Ei ainakaan heteromiesten juttu. Ei. Se tuli huomattua siellä jätkän kanssa. Joo. Käytiin Fitness 24. Yleinen juttu tuolla Bangkokissa ainakin. Mutta ei se ole täällä kyllä Pattajallakaan niinku thaimaalaisten juttu. Ei kyllä kun tuonne Muscle Factoryin kun menee reenaan, niin siis länkkäreitä lähinnä. Sitten jotakin taikkumuijia näkyy reenaamassa aika paljon, mutta siis taikkumiehiä niin tosi vähän näkyy reenaamassa. Joo, ei se. Tuollakin Bangkokissa, no riippuu missä on Nikke, just muistaa Ramanain ja sitten Satonissa, kun menet johonkin salille, niin se on täynnä siis länsimaalaisia miehiä ja sitten on thaimaalaisia homoja. Seksuaalivähemmistöjä. Niin, ei siinä niinku mitään haittaa, mutta niinku just tosi moni niinku thaimaalainen muutenkin miettii, että jos sä oot mies, niin että se on vähän niinku feminiin pitää itsestään huolta, niinku kehosta huolta, mutta ehkä sekin sitten pikkuhiljaa alkaa muuttua se ajattelutapa. Eikö ookin, että aika moni luulee niin sua seksuaalivähemmistöön kuuluvaksi? Yllättävän moni luulee. Niin no, en just halua kuulostaa mitenkään ilkeältä, mutta just kun siellä salilla, niin se vähän ärsyttää siellä, kun sitten kävelee matolasti katsomaan nuori jäbä, se vähän sillä että no, niin, luulee muakin niin seksuaalivähemmistöksi, kun mä oon siellä niiden kanssa. Se on. Bangkokissa varsinkin. Täällä Pattajalla ei ole niin. Täällä on vähän enemmän semmoista just Muscle Factorylle ja tuolla niinku bodybuildingin skeneä ja semmoista enemmän. Että täällä ei ehkä. Siis Muscle Factorylla siellä reenaa pelkät isot metrit. Niin, siellä on semmoista oikeasti niinku. Ja kun siellä on niitä länkkäreitä totta kai paljon enemmän, mutta nämä mistä Leon kanssa puhutaan, niin nämä on niinku tosi semmoiset paikalliset salit oikeasti. Missä niinku mulla itsellä niinku Bangkokin saleista ei ole niinku mitään kokemusta. Kyllä sunkin, jos sä Thaimaat asut, niin kyllä mä suosittelen jokaiselle niin mennä Bangkokiin niin hetki. Se on kuitenkin, en mä tiedä, siitä on niin monta mieltä. Se on todella niin kaunis kaupunki omalla siis kaupungina se on. Kyllä, ja siellä on niin kaikkea, mitä sä voit ikinä haluta siis tehdä. Mä oon niin Bangkokissa, mä oon 2 käynyt siellä, niin 2 eri reissulla on käynyt Bangkokissa. Niin ihan muutaman päivän ollut siellä, niin viihtyisä paikka, ei siinä mitään, hieno kaupunki. Pitäis vaan enemmän nähdä sitä niin mennä eri paikkoihin enemmän ja nähdä sitä sitten. Just ettei pyöri vaan sinne niin sitä on just, että kyllä sinne kannattaa, jos on aikaa, niin ihan niinku melkein kuukauden niinku ottaa jostain, niinku käy kattoo ja tutustuu ihmisiin. Kyllä mä uskallan väittää, että niinku tavallinen thaimaalainen, joka asuu Bangkokissa, niin on ihan erilainen kuin vaikka niinku pattajalaiset. Et se on niinku, että onhan Pattajakin iso kaupunki, mutta Bangkokissa on oikeasti niinku älyttömän iso kaupunki ja ne ihmiset, jotka niinku asuu siellä, ne on niinku asennoitunut siihen sellaiseen älyttömän isoa kaupunkimetropolielämään, mitä tällä Pattajalla sitten ei ehkä niin eikö Bangkokki, nyt kun alkaa miettiä sitä metropolialuetta, niin paljon saa asukkaita? Onko sitä 5 miljoonaa? Mitä sillä on? Mä katoin jostain, että itse Bangkokissahan, mä en
Mä oon ihan pahallani, että jos mä valehtelen heitä jotain ihan tornareita tänne, mutta muistaakseni oli vaan 8-10 miljoonaa, mutta se itse Bangkokihan on, jos sä katsot kartalta, niin se on ihan pieni pala. Että, että me ajatellaan Bangkokin, siinähän kuuluu oikeasti Samut, Prakan, Nonthampuri, kaikki se koko metropolialue. Ja musta tuntuu, että sit koko metropolialueella niin on varmaan sit jo 3 kertaa enemmän. Itse Bangkokin on tosi pieni aluekin varsinaisesti. Siis mä muistan, että aika lähellä varmaan menee, että 8 miljoonaa oli muistaakseni Bangkok itsessään asukkaita. Ja sitten se metropolialue, vähän niin kuin Espoo, Vantaa, mitä PK-seudulla on, niin se oli just yli 200 miljoonaa ihmistä. Että se on sitä luokkaa, se varmaan on. Se on iso. Ja sitten siinäkin, kun sitä ei huomaa, että milloin se Bangkokin niin loppuu. Kyllä, just näin. Samut, Praka, mutta sielläkin on niitä pilvenpiirtäjiä ja kaikkea. Niin, en tiedä, mistä se näkee, että onko Bangkokissa vai Samut Prakanissa vai missä muualla kaupungissa. Oliko se sun huolella? Oliko se on niinku Bangkokin, onko se ytimessä vai sitten onko se niinku itä vai pohjois vai missä päin Bangkokia se oli? Se on ytimessä, siis vanhan kaupungin kohdalla se mun kämppä nyt. Joo. Et esimerkiksi siellä on ensimmäinen PTS-linja avattu varmaan 25 vuotta sitten. Joo. Se Rama 9, siitä mä tykkäsin, se oli niinku lähellä kaikkea. Ja, Sanotaan, että mun mielestä ehkä Bangkokiin kannattaa mennä semmosen, jos niinku tykkää niistä hienoista kondoista vaikka. Niitä on niin paljon enemmän siellä. Ja se on ehdottomasti. Ja Niin. Bangkokin hinnat on ehkä vähän kalliimpi täällä niinku asumisen hinnan. Niin muualla. Niin, ehkä vähän, mutta ei välttämättä. Tai jos miettii mitä sä saat, niin on kuitenkin niinku ihan siis uskomattoman hyviä ne kondot siellä. Niinku tosi hyvin varusteltuja. Ei se välttämättä siihen nähe oo. Se riippuu, että jos saatat sieltä vaikka niinku metron tai PTS niinku päätepysäkeiltä tai sieltä päästä, niin silloin ne on oikeasti älyttömän halpoja, todella halpoja. Mutta jos sä haluat sinne ihan turistikeskustaan, missä on niitä uusia pilvenpiirtäjiä, uusia niinku infrastruktuuria, niin siellä sitten on niinku kallista. Mutta niinku, mä en itse ymmärrä esimerkiksi sitä, että jos sä asut suoraan sen metron varrella ja sulla menee vaikka vartti sinne keskustaan. Tosi moni sanoo, että se on jo kaukana sitten. Mitä sä nyt oot kaukana, jos sä asut metron varrelle ja sulla menee vartti? Niin. Mutta sitä mä just sanon, että jos joku todella kallis kaupungialue, niin muutama pysäkki metrolla eteenpäin, niin ne hinnat oikeasti pomppii siellä ylös ja alas. Miten sitten, jos eläisi tosi säästeliäästi Bangkokissa ja ihan paikallista kulutasoa myötäillen, niin paljonko menisi kuukaudessa rahaa? Jos oikein nipistäisi ja ottaisi semmoisen asunnon, ei kondoa, vaan paikallisen tyylisen asunnon ja paljonko voi elää kuukaudessa? Musta tuntuu, että se kaikki riippuu oikeasti, mitä sä haluat asunnolla, koska mä oon tutustunut ihmisiin siellä esimerkiksi joitakin tuttavia vanhempia, isovanhempia. Ne maksaa siellä 1000 batia kuukaudessa vuokraa. 1000 batia? Joo, 1000 batia. Se on niinku 30 euroa suurin piirtein. Niin, että sitä mä tarkoitan, että se riippuu mitä sä asunnot haluat. Eihän mä nyt sellaisessa asunnossa pysty elämään. Se on sellainen yksiö, missä on käytännössä vessa ja keittiö takana ja ei ole ilmastointilaitteita. Siellä on reikiä, että se ilma kiertää, mutta että jos sä oikeasti haluat, niin kyllä mä väitän, että varmaan 100:lla, mutta että haluat sä sitä elämäntyyliä sitten. Että, siis 100:lla pystyy elämään? No, mä en pysty elämään. Siis jos on pakko, siis kuten sanoin, että se riippuu siitä, milloin se elämäntyyli sä haluat. Saa kämpän ja ruokaa ja puhelinliittymään ja... Niin, mä sanoisin, että ehkä sellaisen meille länkkärille sellaisen, että jos sä haluat sellaisen siistin kondon ja oikeasti... No syöt vaikka taikkusafkaa joka päivä, mutta sillä että sulla on kuitenkin varaa ostaa silloin tällöin uusia vaatteita, että ei tarvitse kuitenkaan elää karseeta elämää, niin kyllä mä sanoisin, että 500-600. Ei se ole kallista. No toi on varmaan jo ihan ok. Se on ihan ok. Että kuten sanoin, että kyllä mäkin olen muutaman kuukauden, kun tänne tulin, niin jossain kohtaa siis budjettisaleja kuukaudessa oli se 600 euroa. Nyt sitten vähän enemmän jo palaa, mutta että jossain kohtaa oli. Toi on yllättävän silleen vähän kuitenkin. Paljon Mikellä menee rahaa täällä Thaimaassa asumiseen? Keskimäärin. Sitähän menee joka päivä Walking Streetillä tuolla menossa. Se riippuu mitä teet. Mutta siis vuokra on 15 tonnia, eli 400 euroa. Ja se on lähellä rantaa. Ja sielläkin on uima-allas ja pieni kuntohuone. Ja sitten, en mä nyt tiedä mihin sitä oikein, siis moottoripyöräily menee jonkun verran sen harrastuksen ylläpitämiseen. Salikorttiin se 40 ja ruokaa 200 euroa. Mulla menee itse 7 tonnia vuokrakuukausi, eli noin 186 euroa. Sähköt vesi päälle, niin se on sitten 200 euroa asuminen. Kuntos oli 60.
ruuat päälle se parisattaa, niin joku 500 niin kuin näissä pakolliset kulut täällä. Kyllä mä väitän. Siihen sitten toki joku huvit päälle, luokavaa oluella välillä tai ostaa vaatteita, mitä ikinä tekeekään, niin totta kai sitten ne päälle. Mutta niin kuin 500 €, niin elää ihan hyvää elämää ja silleen. Kaikki mitä tarvii, niin 500 €. Pieniä tuotteet ja ruuat ja kämpät alle. Toi vähän yllätti. Mä olisin ajatellut, että jätkät spendaa rahaa ja huolella. Mä ajattelin, että mun budjetti on älyttömän pieni, mutta Tuossa on nuo perus elinkustannukset. Siihen ei kuulu Walking Streetillä käyminen. Mutta aika vähän me kyllä käydään siellä, että pakko senkin verran sanoa, että ei me siellä joka kuukausi edes käy välttämättä. No ei olla kyllä nyt käyty, joo. Tota mäkin mietin just, että... Tai ollaan käyty, mutta me ei ole käytetty rahaa siellä ollenkaan. Ollaan me niinku kävelty siellä ympäri ja fiilisiltä, mutta ei ole kyllä niinku... Ei ole rahaa käytetty. Kyllä se alkaa kyllästyttää. Siis nimenomaan, kyllä mäkin niinku muistan, kun eka reissulla kävin täällä, niin se oli niinku hieno paikka, että jes Walking Street käydään juhliin vähän siellä. Ja sitten nyt kun täällä on ollut, niin ei niinku olisi vähempää kiinnostaa enää suurin piirtein. Mulla on niinku sama, että just Walking Streetit, Pattaya, Bangkokissa just niinku Khao Roadit ja kaikki muut, niin on ei niinku jaksa. Siis ihan vaan se, että se on täynnä juoppoja länsimaalaisia. Niin kuin, että jos olisi juoppoja paikallisia, niin sabai ei mitään. Mutta kun siellä on niitä turisteja, niin ehkä mä oon itekin niinku länsimaalainen, mutta jotenkin niin mä oon niinku, te käyttäydytte ihan törkeästi täällä kaikki muut. Ja sit, niinku, että... Onpa tylsää porukkaa. Mä just ajattelin, että mentäis ping-pong-showhun tämän podcastin jälkeen, mutta enpä ehdotakaan sitten. Me ollaan nähty liikaa maailmaa. Niin, sen kun kerran nähnyt, niin ei tarvitse toista kertaa nähdä. Ja onks tää hyvä heittää? Mulla on vieläkin kotona se on lappu, missä on mun nimi ja siellä lukee milloin 2024. Leo 2024 ja se on patpongilla tehty ja sä voit tietää minne se laittoi sen tussia ja sillä se kirjoitti sen nimen. Se on jotenkin... Se on joku muisto sieltä. Et sen jälkeen, sit muutaman kerran kyllä käynyt, niin aina kun kaveri tulee, niin on sillä että hei, sun pitää nähdä tää, sun pitää Mut sehän se pitää näyttää kaikille suomalaisille, pitää näyttää. Se on vaan niinku täällä, se ei missään muualla kuin täällä Thaimassa. Mut sitä mä aloin just miettiä, että onko se nyt ihan ihmismielelle terveellistä, että me ollaan jo totuttu tollaisiin näkyviin. Niin. Siis no joo, toi on sitä asiaa erikseen. Mut tuohon rahan käyttöön vielä, niin tossa ehkä semmonen, mitä moni ei ihan hiffaa tai on, itellä ainakin on kavereita, jotka vaan niinku säästää ja säästää. Ja tavallaan niin kun, sulla pitää olla niin kun kymmeniä tuhansia niin kun ihan hirveästi säästössä ennen kuin voi tulla tänne vaikka tyylin välivuodelle tänne. Mutta ei sitä oikeasti tarvi niin paljon silleen rahaa, että niin kuin tossakin kuulit, että sä voit jollain 500 elää tuommoista niin hyvää peruselämää, että voi tulla monelle vähän yllätyksenä ehkä, että sitä ei kuitenkaan niin ei sun tarvitse 10 vuotta säästää, että sä voit tulla täällä käymään niin yhden talven. Mäkin eilen oltiin just syömässä itse asiassa muukata oli kaveri Suomesta ja ne oli ollut 2 kuukautta täällä muijan kanssa ja se muija on vielä thaimaalainen, mutta hän on asunut siis pienestä saakka jo Suomessa, mutta sitten ne oli mennyt 6,5 tonnia. 6,5 tonnia niin kuin 2 kuukauteen. Joo, sit oli vaan wow, niin kuin sillä, että mihin te olette laittanut sen rahan palaa? Ja oli siis ympäri Thaimaata kyllä matkustelua, kai sitä rahaa siinä sitten menee, mutta niin kuin, itse vaan alkoi miettiä, että oikeasti niin, mihin mä sitä rahaa edes käyttäisin noin paljon. Mutta oikein just se, kun on niinku lomalla tällaista, sitten rahaa helpommin käyttää eri asioihin, mitä sitten oikeasti asuisi täällä. Tuo on kyllä ihan sikaa paljon tuo 6,5 tonnia. On. Mä nostin Hesa-Vantaalta, kun mä lähdin tänne, niin mä nostin automaattista 5 tonnia. Ja eurona 5 tonnia. Niin, eurona 5 tonnia ja mulla on varmaan tyyliin vieläkin sitä rahaa. Se ei vaan niin jotenkin kulu se raha sille, tai kuluu tosi hitaasti tällä perus. Anna mulle se rahaa kulu sulla, niin anna mulle vähän. Oli samassa, voi antaa. Tarvitse kuitenkaan, rahaa se on tehty käytettäväksi kuitenkin. Niin. Miten Leo Thaimaan kieli taittuu? Kuitenkin menee 2 vuotta täällä ollut. Kyllä se taittuu. Mä sanoin, että kun tuli tänne, niin se oli tosi vaikeaa. Aika puoli vuotta oli vaikeaa. Sitten varmaan just tosi niinku ujo puhua. Leo on opiskellut taitaa ihan. Joo, mä näin, että sulla oli sertifikaattikin. Mulla on tuolla se sertifikaatti. Se on mukanakin oikein. Mä tiedän, jaksanko mä nyt hakea sitä, mut mitä? 460 tuntia yhteensä. Oot opiskellut Thaimaalla? Niin, 14 kuukautta. 6 tuntia viikossa 14 kuukauden ajan. Niin sulla on joku koulu, missä sitä käyt opiskelemassa sitä? Joo, se oli se 2 viikkoa sitten loppua. Se oli niinku, että sitä mukaan mä sain viisumi. Siellä oli yksi toinen kaveri aikaisemmin asunut Thaimaasta, oli puolesta kotoisin ja sit sillä oli sama viisumi. Sitten se ehdotti mulle ja mä sanoin, että vähän ärsytti se, kun sä et pääse Bangkokista mihinkään, kun sun pitää esimerkiksi maanantaina mennä takas sinne tunnille. Ja sit jos sä menet tunnille, niin ne
no se laitetaan nimilistaan ja 2 viikon välein lista lähetetään immigrationeen. Että jos sä nyt skippailet niitä tunteja, niin sit voi tulla ongelmia viisumin kanssa. Et se oli vähän ärsyttävää, mutta nyt jälkeenpäin kun mä mietin, että tuo on hemmetin siistiä, että niinku oppin uuden kielen. Osaan niinku lukeakin ja kirjoittaa. En mä nyt väitä, että mä puhun niinku älyttömän hyvin, mutta kyllä mä niinku, jos mä haluan switchaa, niin mä puhun koko päivän thaimaata. Kyllä sä puhut hyvin taita. Kyllä mä käyn jo klippejä, niin sulla on oikeasti niinku hyvä thaimaan kieli. Aina kun on kännissä, niin vielä parempi. Se ääntäminen on vaan älyttömän vaikeaa. Ja sitten kun vielä eri muotoja, miten niinku äännetään. Se äänensävy, millainen sulla on, niin se määrittää se, mitä se sitten tarkoittaa. Niin ja sekin riippuu mitä sä oot sanomassa. Jos sä äänet sen väärin, niin sä voit sanoa niinku... se asia, mitä ei ikinä saisi sanoa siinä tilanteessa. Osaatko sä ne äänen painot niinkö? Osaan. Siis, mulla pitäisi olla tässä thaimaan kirja, niin mä voisin selittää teille. Se on niinku tosi vaikeaa lähteä selittämään. Mullakin ehkä tuo ääntäminen, se on niinku vieläkin ongelma. Että, no kuten tiedätte, kaunis. Sähän tiedät, mikä on kaunis thaimaksi. Sway maak. Mutta jos sä sanot sen sway, niin sit se on niinku epäonninen. Ja sit se on niinku, et sä voi ketään sanoa kellekään muijalle, että sä oot epäonninen. Mutta niinku, et se riippuu aina tilanteessa. Mutta... Sen takia se Leo ei ole naista täältä löytänyt. Se sanoo epäonniseksi kaikki. Mut just esimerkiksi tässä, just tähän mä en tiedä. Mä en ole vielä paikallinen niin hyvin, mä en osaa lausua, mutta just, että kaukana on klai ja lähellä on klai. Niin. Ja se tarkoittaa, että mä ihan varma itse. Kaukana ja lähellä. Joo, sama sana. Klai, niin kuin eri. Just se, mitä se äänetään. Niin miten sä äänetään, millä äänen sävyllä sen sanot, niin ja tätä mä tarkoitan, sehän tarkoittaa ihan eri asiaa. Että jos mä sanon, että mun kämppä on lähellä ja sit mä äänän sen vahingossa väärin, ja sit mun kämppä on kaukana. Ja just niinku, että vaikka niinku jonkin verran puhuin thaimaata, niin just, että ääntämistä on vieläkin vaikeaa. Varmaan nytkin voi olla, että mä sanoin lähellä niin kuin, että sekoitin on ne sanat keskenään. Eikö siinä ole 5 eri tasoa thain kielessä? 5 niin eri sitä äänen tasoa? Äänen korkeutta? Mun mielestä on 5. Eikä mä en ole mitään koulua käynyt thaimaan kielikurssia, mutta... 5. Joo. Tai siis mitään nyt aivan ainakin mahdotonta. nopeasti ne isommat ääntämiset. Joo, tuohon menee jo lähinnä laulamiseksi melkein, niin kuin lähempänä laulamista. Siis mä oon ite jo niinku asennoitunut siihen, että mä en ala hinkkaa niitä ääntämisiä. Niin. Et jos alat hinkkaa niitä, niin sä opit 1 sanan viikossa. Niinku mun mielestä se on ihan ok, koska se riippuu, niinku, että mitä kontekstista puhutaan. Niinku, että kyllä se kuuntelija ymmärtää, se tietää, että sä et ole thaimaalainen. Sen takia, jos joku nyt ajattelee opiskelee thaimaata, niin sinun jäisi hinkkaa niitä ääntämisiä turhaa. Joo, että kun ne näkee, että sä oot farangi ja ne tietää, että et sä niinku ketään epäonniseksi kutsu. Tarkoitan, että mieluummin eka niinku puhuu ja sitten vasta alkaa hinkkaa. Se on loputon maailma mun mielestä. Miten thaimaan kielessä ne, onko suomen kielessä näitä eri, miten ne taipuu, että vaikka minä, minuun, minut, minussa, minulle, niin onko thaimaan kielessä semmoista? Ei ole mitään sellaista. Et sinänsä se on tosi helppo. Tai siis niinku, niin sillä lailla helppo, joo. Niin, että on niinku vaan minä ja that's it. Että on tietenkin niinku erilaisia sanoja, että jos mä puhun jostain, niin kun puhun vaikka minun autoni, niin mä en niinku sano minun, mä sanon auto kuuluu minulle. Mutta niinku, et ei ole tollaisia taipuvia sanoja. Joka on mun mielestä ihan loogista, se tekee sitä opiskelusta ehkä vähän helpommin. Kyllä mä väitän, että thaimaan kieli on helpompi opiskella, mitä suomen kieli, niin täysin varmasti. Uudelle ihmiselle. Aivan mä en nyt ollenkaan syytä maahanmuuttajia, että ne ei puhu niin täydellistä suomea. Että niin se on ihan mielettömän vaikea kieli. Ja tuntuu, että suomalaisetkin osaa puhua suomea niin oikein. Mä en itekään ymmärrä. Mä oon Suomessa syntynyt, mutta niinku, no silloin Viro ei ollut Euroopan unioni, niin mä en tiedä oliko siinä se juttu, että mä synnyin ja heti 3 päivän päästä mua rahattiin Viroon, että Suomesta vaan haettiin passi vai mikä juttu oli aikoinaan. Mutta niinku, et kuitenkin mä oon Virossa asunut koko lapsuuteni ja mä puhuin äidinkielenä Viroa, mä muutin Suomeen ja no sit mä puhuin suomen äidinkielenä, koska asuin Suomessa, niin sit se vaan meni, mutta tarkoitan niinku, että mä oon niinku skidistä saakka puhunut viroa äidinkielellä. Ja sit mä oon niinku 6-7-vuotiaasta niinku switchannut sen suomen kieleen. Ja mä en ymmärrä, että nythän mä puhun suomea paljon paremmin kuin viroa. Niinku, se oli varmaan 6-7-vuotiaana, kyllä siinä vielä niinku oppii uutta, mutta just sitä, että jos nyt mun ikäinen jäbä tulisi Suomeen, niin ei sitä suomea ikinä oppi oikein. Miten muuten tuohon thaimaan kieleen vielä liittyen, niin miten se koulu tuolla Thaimaassa, niin kielen opiskelu, niin millaista se opiskelu ja niin kuin, miten ne opettaa siellä, onko se niin hyvä tasosta tai? Se on, riippuu viisumikoulusta, oli hyvä tasosta, mutta niin kuin,
kaikkihan siellä, jotka oli opiskelemaan, oli niinku viisumin takia. Et siellä oli ehkä muutama oikeasti kiinnostunut. Niin kuin minäkin, että onhan mä nyt kiinnostunut, mutta mulla on ihan älyttömästi niinku kiireitä. Että ei mulla ole aikaa tehdä mitään thaimaan kielen läksyjä kotona. Tai niinku, oli joka kerta oli kyllä läksyjä ja ne tarkistettiin. Mutta niinku, et jos mä olisin esimerkiksi, jos mulla olisi mitään muuta mä olisin panostanut, mä puhuisin paljon enemmän thaimata. Mutta niinku, se oli hauskaa, opettajat oli hyviä, mutta kaikista hauskinta, että saa niinku uusia kavereita. Tehtiinkö siellä niinku läksyt vihkoon tai johonkin, vai oliko siellä ihan läppärit jo käytössä, vai miten sillä toimii? Läksyt vihkoon, ja tästäkin kaikista paras juttu. Ekan 6 kuukauden aikana meillä oli kokeita. 3 koetta yhteensä. Jos sä et läpäise koetta, niin viisumi voidaan katkaista. Niin ainakin peloteltiin, koska niin ne ajattelee, että me ei niin oikeasti ole tunneilla tai me ei oteta tosissaan sitä opiskelua. Eka thaimaan kielen koe, se menikin hyvin. Ja sitten kun tuli toinen thaimaan kielen koe, me oltiin opiskeltu siinä kohtaa 4-5 kuukautta. Ja sitten se koe oli kokonaan thaimaan kielellä kirjoitettu. Ei enää mitään englantia. Ja siinä oli 130 kysymystä. 130 kysymystä, 2,5 tuntia aikaa tehdä se. Niin eihän mä, siinä kohtaa mä osasin vaan thaimaaksi sanoa, että mun nimi on tämä ja tämä. Mä olin ihan niinku kusessa ja sittenhän siinä kävi sillä, että ne opettajat teki se kokeen meille. Et se oli siis ihan normikäytäntö vissiin, että siellä istutaan 2 tuntia ja sitten kun se opettaja alkaa turhautua, että tästä ei tule mitään, niin sitten se vaan niinku kertoo sulle vastauksia tai kirjoittaa sun puolesta ja sitten se koe lähetetään immigrationiin. Hankitko sä itse sen viisumin vai jonkun agentin kautta? Mä hankin itse sen. Itse, joo. Tiesitkö, että sä voit hankkia myös niinku agentin kautta semmoisen opiskelijaviisumin, että sun ei tarvitse sillä koulussa olla paikan päällä? Tiesin, mutta tääkin on, mä en tiedä, onko tää vähän tornaria, koska mäkin tiesin, ja siis noihan on muuttunut ihan älyttömästi, että niinku, mehän jouduttiin kirjoittaa nimiä listaan, me lähdetään maahanmuuttovirastolle. Että niinku kuuluu, että on paljon viisumikouluja, vaikka Thai Boxing tai jotain, ja sit jengi ei ikinä ilmesty sinne. Ja sit kun ne tekee visajuoksun tai jotain, niin sitten ne on niinku, että hei, soitetaan sinne koululle, että oot sä ikinä käynyt paikalla. Ja sitten on ilme, että ei ollut paikalla ja viisumi katkeaa. Niinku tarkoittaa, että mä en tiedä, että se on niinku tapauskohtaisesti, missä sulla on se koulu, mutta niinku Bangkokissa kuuluu tosi paljon sitä, että enää ei niinku, että jos sä otat jonkun koulun, niin sun oikeasti pitää mennä sinne. Sen takia mä valitsin ton, kun mä katsoin, että siinä on kaikista vähiten tunteja, että en mulla olisi aika joka päivä mennä, mutta niinku, että se riippuu. Mulla on yksi kaveri pyörittää semmoista visa-agenttia toimistoa tällä kadulla, niin just siltä on kuullut siitä, että ei sun tarvitse mihinkään kouluun mennä, että maksat heille, se maksaa vissiin 30 000 batia, vai 30 tonnia vuoden tuo opiskelijaviisumi. Ja siis sä maksat sen rahan ja se viisumi tulee viikon päästä postissa sinulle. Ei sun mihinkään kouluun tarvitse mennä. Niin, mäkin olen nyt itse olen hankkimassa kanssa vuoden opiskelijaviisumia, niin mä ajattelin kyllä käydä siellä koulussa ihan niin kuin silloin tällöin. Vähän opiskelen thaikin. Siis mä olin just sitä sanomassa, että niinku ihan oikeesti, että jos sä otat, niin kyllä se thaimaan kyllä, se on niinku ihan pyörättiin. Tarkoitan niinku, että... Mutta ei kielitausta sitä ei ikinä mitään haittaa. Ei oo. Ihan sama mikään kielitausta, ei ikinä mitään haittaa. Ja mä väitän, että sä oot mua fiksumpi ja jopa mäkin oppinut puhua thaimaata. Kyllä sä niinku opit. Ja just sitä mä olin sanomassa, että se on niinku... Eka mua niinku turhautti hälyttömästi oikeasti olla siellä niinku puuvihkoa, ei siis paperivihkoa kirjoittaa jotain ja niinku istua siellä ja istun niinku pieni lapsi takas niin jossain koulupenkillä, mutta nyt niinku jälkeenpäin miettii, että on hälyttömän siistiä, oppinut niinku hitaasti ja suosittelen, että jos otat, niin käy oikeasti niillä tunneilla, tietenkin jos on aikaa. Mutta joo, siis kyllä mä ajattelin, jos se on 60 viikkoon, niin ihan hyvin pystyy, ei ole mikään niinku ongelma. Kunhan se ei ole tiedäkö sille, että menee 8 tuntia päivässä siihen opiskelemaan taivaan kieltä, niin siihen mulla ei ole aikaa ikinä. Mutta kun muutama tunti viikkoon, niin why not silleen, ihan mielenkiintoinen. Vaatiiko se sitten sen, että jos haluaa tulla tänne vaikka vuodeksi, niin pitää hankkia tuommoinen opiskelijaviisumi ja alkaa opiskelemaan sitä kieltä? Eikö mitenkään muuten voi tulla? Kyllähän nuo viisumin nehän, tää Thaimaa on tosi kummallinen maa niistä, että nuo viisumisäännöt nehän tuntuu, että muuttuu joka toinen kuukausi. Niin. Mikä on hyvä viisumi sellaiselle, jos haluaa tulla? Jos joku haluaisi tulla, mä rehellisesti sanoisin, että tulisi tänne turistiviisumille, eikö se on nykyään vieläkin 60 päivää? Ja sit sä voit pidentää sitä immigrationissa 30 päivää, että se on jo sit valmiiksi jo 3 kuukautta. Ja tarkoitan, että jos sä nyt on ihan varma, että sä haluat muuttaa Thaimaaseen, mutta sun kannattaisi kokeilla ehkä elämää eka 3 kuukautta ennen kuin kirjoittaa mitään vuoden pituisia vuokrasoppareita. Niin mä suosittelisin tekemään niin kuin noin. Ja sittenhän sä voit vielä tehdä viisumijuoksun kerran ja saada vielä toiset 2 kuukautta. Tarkoitan, että melkein puoli vuotta sä voit täällä hengalla ilman viisumeakin. Joo. Niin tuohan ei ole viisumi, sehän on niinku tää viisumin vapautus. Viisumin vapaa, pelkällä passilla tulee tänne. Niin, että mun mielestä se olisi niinku ensimmäinen järkevä. Sitten sen ajan jälkeen, jos sä huomaat, että sä tykkäät tästä, niin sitten sen jälkeen hommaa oikein viisumin niinku pidempi aikaisen.
Turistiviisumeitahan on niin se Metvi, sehän on ihan ok vaihtoehto. Eikö se on multiple entry visa? Niin, eikö sillä voi, jos ajoittaa se oikein, niin asua 9 kuukautta täällä, jos ajoittaa sen silleen, että se viimeinen entry tulee just vähän niin kuin viisumi menee vanhaksi. Mutta eikö se ole 6 kuukautta voimassa? Niin, just näistä niin voimassa. Metvihan on 6 kuukautta. Se on 6 kuukautta voimassa, mutta ajoittaa sen viimeisen maahantulon silleen, että just ennen kuin se voimassaolo päättyy, niin mulla on semmoinen käsitys ainakin, että sä saat vielä sen viimeisen 3 kuukautta leimataan sulle sillä passi. Kyllä musta tuntuu, että toi niinku pitää niin, paikkaa. Näin mä oon kuullut ainakin, että se voisi toimia. Sillä saa pitkällä. Niin. Siinä pitää vähän olla rahaa tilille ja jotain siinä Metvissä. Niin ja noi viisumit, että ne on ihan aika kalliit. Niin. Toi opiskelijaviisumi, mulla oli 14 kuukautta, niin ei se ollut mikään ilmanen. Se oli siis koulukirjat, koulutunnit, kaikki tällaiset mukaan lukien, niin se oli mitä, 45 000 patia tai jotain. Oli se niinku yli tonnin aika luokkaa. Sinänsä aika se ei ole niinku Suomessa, että mennään vaan kouluun ja kelaat, eikö ilmanen koulutus. Että... Ei, ja hei, tähän vielä, oliko se nyt 2 kuukauden välein aina immigrationiin vielä 2000 patia maksaa niinku... Niin ekstraa vielä siihen päälle, että... Juu, ja se on niinku siinä se opiskelijaviisumissa, että sun pitää mennä sinne maahanmuuttovirastoon niinku aina välillä, ja sitten jos sä skippaa, no sun pitää aina mennä päivän tarkkaan sinne, koulu antaa sulle ison nipun papereita, ja sit sä siellä joudut, näin 50 €, mutta tarkoitan niinku, että se on kallista. 2 kuukauden kun sulla välein. oli DTV, niin sehän tuli halvemmaksi. Niin sitä tuli. mä just näissä viisumeissa, että kannattaa niinku miettiä mitä haluaa. Paljon halvemmaksi tuli siis 10 tonnin DTV, jätkä maksanut 45 tonnia. Niin jo, mutta meitä on sentään oppinut kielen tässä kohtaa. Onko se 2 kuukauden välein sillä immigrationissa käytävä? Joo, 2 kuukauden ja lopuksi, mä en tiedä. Lopuksi mulla se tuli 3 kuukauden väleiksi. Niin se piteni vähän. Joo. Onko hyviä muistoja tuolta immigrationista, asioinnista? No siis pisin aika, mitä mä ollut siellä ollut 12 tuntia. Odotellut ja... Ne on mukavia päiviä. Eikä se oli... No, voitte katsoa netistä mitä se on, että sinne mennään aamu 5 otetaan vuoronumero, vaikka se paikka aukeakin vasta 8 ja sitten siellä on oikeasti hälyttömästi jengiä ja sitten sä jonotat siellä iltaa ja huonolla tuurilla, niin ne laittaa siis tiskin kiinni 4 siellä, mutta niinku, että kyllähän se on auki 8 saakka illalla, koska siellä on jengiä vieläkin jonossa. Niinku, yksi kerta mä tulin sinne 5-6 aikaa ja otin numero ja joskus ilta 8:30 aikaa pääsin himaan. Älä. Joo. Niinku, sinne kun menee, niin ei se nyt kauheata, onko sä tiedät sen, että sä tuut istuu siellä koko päivän. Aina kun mä menen, mulla on läppäri messissä, puhelin, niinku kuulokkeet, että mä menen sinne, mä tiedän, niinku, että hei, miten se on noin, koska täällä on siis tosi nopea käydä. Sinäkinhän kävit siellä, niin eihän se Mä kyllä hoisin kaikki agentin kautta. No, mä en ole ikinä hoitanut mitään niinku maahanmuuttojuttuja niinku itse, että mä hoitan kaikki agentin kautta. Siellä kun käy, niin se on semmoinen 15 minuuttia. Joo, oli varsin. Mä menin sinne, löin passi ja leimapassiin. Siis, mitä mä oon muutenkin ymmärtänyt, että ainoa nois, että se on vaan toi Bangkokin, että se Bangkok Immigrationissa on ihan... Mutta siis mulla kaveri kävi itse tuossa Pattaja Immigrationissa hakemassa kanssa leimaa vähän lisää, niin ei se ollut oli joku tunnin keissi, koko homma. 2 tuntia maksaa. Et ihan niinku muutaman tunnin keissi oli. Kyllä. Mä oon Rajongissa käynyt joku vuosi sitten pidentää viisumia. Mä menin sinne ja siellä ei ollut ketään paikallakaan. Ja sit mä istuin siellä ja sit tulee joku nainen siellä, että ai, täällä on joku paikalla, että mitä sä haluat? No, mä haluaisin 30 päivää vielä lisää. Sitten no niin, anna passia tarkoittaa. Mä olin niinku melkein ainoa siellä. Et se niinku riippuu mihin meet. Mut se, että jos sulla on, kun mulla oli esimerkiksi opiskelijaviisumi, että mun koulupaikka oli Bangkokissa, niin munhan pitää mennä aina Bangkokin maahanmuuttovirastoon tekemään se. Se oli niinku ärsyttävää. Muutenhan mä olisin aina mennyt Rajongiin tai jonnekin niinku leimaa passia, mutta se, että sitä ei voi sit uusia muualla. Tuli muuten mieleen yksi kysymys tuosta, että kun sä oot täällä ollut pidempään, ja olisiko sulla mitään mahdollisuuksia missään vaiheessa hakea Thaimaan kansalaisuutta? Musta tuntuu, että tää on sellainen topikki, että ja mitä se vaatisi? Jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin helpoin tapa siihen olisi, että mä menisin naimisiin, mä asuisin yli 5 vuotta täällä, sit mä voisin anoa passiin, mutta mun pitäisi puhua täydellisesti Thaimaata, mun pitäisi ymmärtää thaimaalainen historia, tarkoitan niinku, että ei sekään niinku takaa sitä. Mutta että sä oot 2 vuotta jo asunut ja sä puhut jo semi-hyvää thaita. Niin, mutta ei se noin helposti. Mutta onko siihen sitten jotakin niinku aikaraja, että pitää asunut X määrän Thaimassa, että saa Thaimaan passi, vaikka puhuisikin niinku hyvää niinku kieltä? 5 vuotta. Aikaisemmin se oli 5 vuotta, mutta niinku, olihan Suomessakin ennen 5 vuotta, nyt se on 8 vuotta. Et se voi olla muuttunut ja siis
Musta tuntuu, että se ihan riippuu tilanteesta, että kyllä mä sanon, että täällä raha puhuu myös. Niin. Niin, että se 5 vuoden jälkeen, jos sulla on iso nippu rahaa ja sä tunnet ihmisiä, niin ehkä se onnistuu. Niin. Mutta niin, jos nyt joku haluaa unelmaan saada thaimaalainen passi, niin musta tuntuu, että helpoin on niin perustaa thaimaalainen perhe. Niin, että ihan saada lapsiakin thaimaalaisen kanssa ja oikeasti koko elämä tänne juurtaa. Mutta niin, että ei sekään... Sekä ei takaa vielä sitä, että sä olisit saanut sen Thaimaan passin. Kyllä mä tunnen täällä niinku ihmisiä, joilla on niinku lapsia, ne on asunut täällä 15 vuotta tai samaa ja vieläkin menee kerran vuoteen uusimaan sen työlupaa maahanmuuttovirastoon. Et ei se sitä takaa. Ethän sä sillä naimisiin menemisellä saa mitään muuta kuin sen työluvan tai niinku viisumin tänne. Ei sitä työlupaakaan naimisiin menemisellä. Niin, ei sitä sitäkään saa. Et siis tää jäbäkin mihin tutustuin, niin hänellä on siis 2 lasta thaimaalaisen kanssa 15 vuotta asunut täällä. Hänellä on yrityskin Nonthabudissa, myy kannabista siellä, mutta niinku, oma yritys on. Hän joutuu vieläkin niinku kerran vuodessa uusimassa työlupaa niinku maahanmuuttovirastossa. Sitten mä niinku vaan mietin sitä, että tää ei ole niinku 15 vuotta asunut, täällä on niinku lapsetkin täällä, että sillä on niinku oikeasti koko elämä jo täällä. Et vähän se on törkeätä, että pitää vieläkin niinku anoa uudelleen vaikka vuoden niinku työlupa tai jotain. Et totta kai hän saa sen työluvan, mutta niinku, mun mielestä siinä kohtaa tollanen ihminen, niin se on jo thaimaalainen siinä kohtaa. Niin. Haluaisitko sä hakea sen kansalaisuuden, jos se olisi mahdollista? Jos sanotaan, että olet vaikka 3 vuoden päästä vielä täällä, sulla on tullut 5 vuotta täyteen. No en mä tiedä. Kyllä se niinku viisumi, no siis se työlupa-asiat, ne jeesaisi. Niinku toi viisumikaan ei ole mahdoton, mutta tiedätte just, että jos niinku työlupia sä joudut hakemaan täällä melkein mihin tahansa, mitä sä haluat tehdä, ja kaikkihan sä et edes saa tehdäkään, niin mun mielestä tollanen asia olisi niinku helpottaisi sitä. Mut jos mulla olisi Thaimaan passi, niin ei se niinku maailmalla yhtään mua niinku päinvastoin. Että kyllä Suomen passi on tosi hyvä. On siis ehdottomasti. Ei kun Thaimaan passi, niin ei sillä nyt moneen maahan pääsettekö ilman mitään viisumia. Ei. Ja sit sekin, että jos joku miettii, että hei, sit mä voisin maksaa verot Thaimaaseen. No itse asiassa täällä Thaimaassakin aika korkeat verot. Ei nyt Suomen luokka oo, mutta niinku, että jos sä oot länsimaalainen, joka on joku päivä saanut thaimaalaisen passin, niin kyllä ihan pakosta thaimaalainen verottaja sua niinku siinä kohtaa kyylää todella paljon. Kyllä sä niinku siinä jotain verossa säästät, mutta niinku, et ei mun mielestä Thaimaa olisi sellainen maa, että mä... Ei oo veroparatiisi, että... Niin, että en mä niinku koko mun elämää asennoitu siihen, että mä haluan Thaimaan passin verojen takia. Et siinä kohtaa mä valitsin jonkun toisen maan kyllä, että ei tää niinku lähelläkään sitä ole. Miten sitten Leo, kun sä oot täällä ollut vähän pitempään Aasian suunnalla, niin onko tullut käytyä eri Aasian maissa? Miten paljon? No, Kiinassa mä tein viisumin juokse kuukauden ja mä voin sanoa, että mä rakastuin siihen maahan. Kiina? No, mä oon ihan niinku, että maailman jälkeen mä oon alkanut miettiä, että niinku, mä haluaisin asua Kiinaan. Mä oon ite lähdössä nyt ensi kesänä, niin mulla on kiinalainen kaveri, niin mä lähden sen luo Kiinaan kuukaudeksi. Okei, minne päin? Mä en vielä tiedä, että me lähdetään eri paikkoja. Me lähdetään niinku Shanghai, Peking, sitten me lähdetään hänen kotiseudulle Pohjois-Kiinaan. Mä sanon, että kotiseutu on varmaan hieno. Että niinku, et mitä mä olettanut, että just no Beijing ehkä, mutta niinku Shanghai, Hongkong, ne on kuitenkin... En mä nyt voi sanoa, että Kiinassa on mikään länsimaalaista, mutta niinku, et siellä on erilaista. Mä olin niinku kuukauden Chongqingissa ja sitten mä kävin Xiningissä, se on niinku, mitä? No siis Tiibetin ylängöllä melkein. Ja niinku, siellä esimerkiksi, en mä nähnyt kertaakaan länsimaalaisia. Ja mä tarkoitan, että se olo, mä olin ihan jumala siellä, niinku, että ainoa länkkäri. Mutta niinku, miten sä nyt sanois, että vaikka siellä Chongqingissa, niin siellä oli 32 miljoonaa ihmistä. 32 miljoonaa, siis sehän on niin yksi maailman suurimpia kaupunkeja. Ja mun mielestä se on Kiinan suurin kaupunki väkiluvultaan, ja se on itse asiassa ollut Kiinan pääkaupunkikin niin sotien aikaa. Mutta mä olisin kelannut, että se on sellaista, että se on ihan täynnä niin ruuhkaa. Metroon menee survoa jengiä ja niin saasteita ja kaikkea. Niin, siellä oli siistimät kadut melkein kuin Suomessa, niin ihan oikeasti. Ja siellä on niin paljon ihmisiä, se oli sellainen olo, että onko mä jossain Euroopan maassa? Että sä näet metroa, siellä ei ole ketään. Mitä? Niin tietenkin ruuhka-aikoina oli täynnä, mutta niin se löi mut ihan ällikällä. Ja joka ikinen auto, kaikki oli sähköautoja. Niin onko se sitten alueena niin iso se? On, se on niin keskellä vuoria ja sitten kun sä menit johonkin vuoren päälle kattelemaan, niin siis sä katot 360 joka puolella, niin pilvenpiirtäjä joka puolella, ja sitten kun ne loppuu, niin se loppuu sen takia, koska tulee vuori. Ja sen vuoren takana oli lisää. Mutta niin samalla se kaupunki, siellä oli todella paljon niin isoja puistoja. Et ei se, niin kuin, kuten sanoin, no iso kaupunki, mutta se oli niin älyttömän kaunis. Ei se niin tuntunut niin isolta, vaikka se oikeasti on, mutta niin siellä oli just paikkoja, missä on vähän ihmisiä, puistoja ja niin kuin, siellä oli esimerkiksi vuorikin kaupungissa, mikä on niinku tehty puistoksi ja siellä sisällä on niinku, tai päällä on temppeleitä ja kaikkea. Se oli... Joo, mä otan kyllä itse innolla Kiinan reissua, niin se on kyllä semmonen
ikimuistoinen reissu tulee varmasti olemaan. Varsinkin kun on vielä paikallinen kaveri, niin Toi on tosi siistiä. Onko se lähellä sitä John Guinea, missä sä menet käymään, missä Leo on? mä en Kiinan kaupunkeja, niin mä en tiedä yhtään niin sijainnin puolesta missä esimerkiksi tää kaupunki. Eikö se pohjoisessa? Se on mun mielestä ihan keskellä. Ai jaa, okei. Se on niinku Tiibetti, se on aika lähellä itse asiassa Tiibettiin, mutta niinku Mä tiedän ainoastaan, missä on Shanghai, Peking ja sitten tämä mikä on se Hongkongin vieressä, se Shenzhen vai mikä se on? Shenzhenihän Shenzhen. Joo, se on niinku ainoa. Noinkin kun sä katsot kartasta, niin siellä on monia kaupunkeja. Siis sillähän älytön määrä kaupunkeja. Mutta hei, tosta Kiinasta pitää vaan se sanoa, että just kun sä oot ollut Thaimaassakin, kun mäkin menin sinne, niin kyllä sä niinku huomaat tosi paljon, että toi thaimaalainen kulttuuri, että niinku, et tosi iso vaikutus on Kiinasta. Että niinku, et se kiinalainen katukuva, niin ei se eronnut kovin paljon bangkokilaisesta. Ei vai? Ainoa mitä se erosi niinku rehellisesti ja todella siistiä ja niinku teknologiaa. Mutta niinku, tuli vähän sellainen olo, että se näyttää Bangkokilta niinku 20 vuotta tulevaisuudessa. Niin. Mutta niinku just, että saman tyylistä safkaa, no siellä nyt oli halvempi itse asiassa possuaivot kuin possun liha, missä ei ollut mitään järkeä, mutta niinku, että safka on vähän saman tyylistä, tietenkin riippuu missä päin sä oot Kiinaan, mutta tuolla missä mä olin, niin samantyylisiä vanhoja taloja, eli missä on ne, tiedätkö, metalliovet alhaalla, vedettävät verkot, ja tuli niinku sellainen olo, että aika lähellä, että kyllä niinku ymmärtää niinku iso vaikutus täällä Thaimaassa Kiinasta on ollut aikoinaan. Onko tullut sitten muualla päin Aasiaa reissattua? Sitten on Balilla asuu sukulainen, täti asuu siellä, niin siellä käynyt monta kertaa. Ja sitten kaikki muut Aasian maat niin ei oikeastaan ole. Et nyt mä itse asiassa käytiin Myanmarissa prätkällä ja sitten ja tulli virkailijakaan ei kysynyt mitään. No, tulkaa 2 tunnin päästä takaisin. Siis mistä te prätkällä menitte sinne? Mentiin Chiang Maihin, siellä me oltiin yli 2 viikkoa puhuttiin prätkää ja sitten me mentiin, mikä tää Mae Hong Son. Mae Hong Son just tää. Ja sitten me mentiin sinne ajalla. Ajoitteko prätkällä sinne Mae Hong Son? Joo, ja sit mä ajattelin... Se on melkoinen tie. Mä ajattelin kuule mitä 6 tuntia pisin matka. Ja sitten mä mietin jälkeenpäin, että miten mä pystyin ajaa. Ja se oli mitä, 165 kuutioinen N-maxi. Et ei se ole mikään pikkupyörä, mutta niinku, tollanen pitkä matka. Niin, no, mutta niinku, siinä tiessä on joku 2700 mutkaa. Mä kävin mun kaverin kanssa siellä. Mä oon niin onnellinen, että me mentiin prätkällä bussilla. Se olisi ollut ihan kauheata. Mä menin bussilla, mä otin semmosen lääkkeen, niin pahoinvointilääkkeen. Siihen bussilla. Se on niinku tie on tämmöstä spagettia. Joo, mä kävin mun thai-kaverin kanssa, kun sen suku on sieltä Mengshonista. Niin se siitä puhuu, tiellä on 2700 kiharaa. Kannattaa ottaa lääke ennen kuin mennään. Se antoi mulle semmosen pikkutabletin. Vedin sen, ei mulla tullut paha olo sit siinä. Joo, siis mä en mieti mitään, koska se oli oikeesti niinku, että Chiang Mai ja sitten se Pai vai mikä siellä tulee niinku seuraavaksi. Joo, Pai. Mut niinku, että se matka, niin mitä mä ajattelin prätkä, no ei se nyt kovin pitkä, 3 tuntia, no riippuu mitä vauhtia sä kruisaat siellä, mutta niinku, että koko se aika on niinku tälleen, sit se menee ylös alas ja niinku ihan älytöntä mutkaa ja sit mä just mietin siinä, että mä oon niin onnellinen, että me ei tultu bussilla. Mä en itse vois tollaista matkaa. Ja nythän ne puhuu, että nää on vaan lentoreitin siitä, koska tosi moni turisti, niin ne ei vaan pysty vetämään sitä matkaa bussilla. Sinne Mae Hong Soniin menee lentoja, mutta niitä menee tosi harvoin. Siellä on siis lentokenttä. Mutta olikohan kerran viikossa sinne menee lento. Mutta tosta ei mä halua puhua, kun tosiaan sanoin sit Myanmarista, niin mehän ajeltiin siellä Mae Hong Sonin vuorissa, siellä vuorella menee raja, että siellä on niinku Burma, eli siis Myanmar, mikä se nyt onkaan, Burma vai Myanmar, mutta niinku, että se tie menee niinku siinä on niinku raja siinä tiellä. Ja siellä oli paljon niitä checkpointteja ja sit se tie meni niinku sinne Myanmarin puolelle monesti. Niin tolle ja sit me jossain kahvilassakin siellä syötiin ja kaikkea. Sit, totta kai kun me lähdettiin ajaa sinne tielle, niin me kysyttiin, kun siellä niinku oli, no ei tulli, mutta joku rajavartio siellä, että niinku, et kun mulla on opiskelijaviisumi, että saadaanhan me niinku varmasti tehdä nää, ettei tuu ongelmia, kun mä ajetaan illalla takas samaa tietää, että niinku, ai, yllättävää. Sitten se oli vaan, että menkää vaan, että niinku, ihan vapaasti, mutta älkää lähtikö ajaa sinne. Niinku, musta tuntuu, että siitä kun olisi lähtenyt ajaa pidemmälle sinne Burmaan, niin siellä olisi varmaan pysäytetty vielä uudelleen. Mutta niinku, se tie oli ihan hauskaa, että se menee niinku, vähän kiertelee siinä rajalla ja sitten siellä oli täkäläisiä kauppoja, niin niissä oli molempien maiden tuotteita. Leimasko ne passit sitten, kun te tulitte takaisin? Ei. Sitä me just kysyttiin. Eikö se ei tullut mitään passia niin merkitään? Sä oot käynyt sillä Myanmarin puolella kuitenkin. Niin, mutta mä just mietin, että se on vähän niinku... No käytännössä käynyt siellä puolella, mutta just kun se raja menee niinku siinä tiellä, että musta tuntuu, että se raja-alue on niinku sellainen tosi laaja, että niinku, se näytti siltä, että mä voisin lähteä ajavaa prätkällä tonne pidemmälle Myanmariin, mutta musta tuntuu, kun mä olisin tehnyt niin kyllä siellä olisi ollut joku rajavartiosta vastassa, että ei se voi olla niin helppo, mutta niinku, että se raja-alue oli kyllä sellainen. Ja sitten se oli hauska, siellä pysäytettiin niinku thaimaalaisia ihmisiä. Me mennään, niinku mun
niinku Moikkeli pysäytettiin sen takia, kun ne kysyivät Thaimaan passia siltä. Et niinku, että onko se Myanmarista. Et ne valvoo sieltä, että ei tule niinku laittomia maahanmuuttajia Myanmarista. Niin sit se oli tosi hauskaa, kun minne tahansa me mennään siellä, niin niinku, ei mulla ole mitään väliä, mutta sillä pitää olla passi mukana. Koska ne niinku haluaa tietää, että oot sä thaimaalainen vai ei. Siinä on paljon. Siinä on semmoinen, muistaakseni semmoinen joku maahanmuuttajakämppikin tai semmoinen joku, minne niin jotain näitä pakolaisia kerätään siinä rajan tuntumassa. Ihan on ja siis siellä oli niinku tarkastuspisteitäkin just, että, niinku, että kaukana rajan ehkä joku 50 kilometriäkin rajalta vielä ajaa Chiang-Maihin päin, niin siellä on niinku tien sulkuja, missä niinku, siis tarkastuspisteitä, että jos sulla on niinku auto täynnä jengiä, niin sitten kyselee passeja sieltä. Ja, niinku, että kyllä mä uskon, että sieltä aika paljon niinku, jengi tulee laittomasti tänne varsinkin tekemään duunia. Niin sen takia, että se on. Siellä on hauska ajaa prätkällä oikeasti. No, viimeksi puhunut siitä, että Bangkokissa on hauska ajaa, mutta siellä on oikeasti niinku ihan törkeä hauska. Siellä pitää osata ajaa, sanotaanko näin, että mä olin sen mun taikaverin kanssa siellä ja siis sillä oli pienempi prätkä kuin mulla ja mä en pysynyt sen perässä. En niinku pysynyt niille teille. Se on siis semmonen 50 tyylin perheisä. Niin se ajo ihan hullua vauhtia siellä niinku niillä Mae-Hong-Sonin vuoristoteillä. Siis aivan täysin optimaaliset ajolinjat ja silleen, että en mä pystynyt niinku Olit se itse skootterilla vai oliko sulla? Ei, skootterit me vaan vuokrattiin sieltä. Okay. Totta kai jos niinku prätkällä hauskaa ajaa siellä, mutta siis. Mäkin just kattelin, että herra jumala, mä haluaisin joku ison niinku prätkä ajan teitä. Niinku, siis sullekin sanon, että kannattaa käydä siellä. Joo, ja niinku oikeesti vuokraat jonkun isomman prätkän sieltä. Ja siis kyllä skootterikin riittää, koska ne on todella kauniit ne maisemat siellä kyllä. Siis ylipäätään niinku Thaimaan, niin täällä on niin paljon eri paikkoja, mitä pitäisi nähdä. Ei tää Pattaja. Tää ei oo mitään, ei jostain aitoa. Täällä on niin paljon eri paikkoja, mitä pitäisi oikeesti nähdä. Ja käydä katsomassa, millainen meininki siellä on. Mulla on itselläkin käydä tuolla Iisanissa, siellä on hienoa käydä joskus. Sielläkin, joo. Siellä? Joo, iso. Mä haluaisin käydä siellä Kanchanpurissa. Mä oon kuullut, että kaikki thaimaalaiset sanoo, että siellä on kummituksia paljon. Siis joku tollanen niinku legenda, mutta niinku, se tekee sit mielenkiintoisen. Siellä on paljon vuoria, siellä ei niinku paljon asutustakaan sen takia kuulemaan. Onko se Iisanissa? Niinku sellainen ei, siis se on haamuja, niin ei asutusta. Bangkokista vasemmalle ei se ole kauan. 4 tunnin matka Bangkokista ei se ole. Mut niinku just sen takia, että se on joku vanha urbaanin legenda, mutta niinku, että ne paikalliset vähän niinku välttelee sitä aluetta. Sen takia mä haluaisin just käydäkin siellä, että se kuulostaa hemmetin mielenkiintoiselta. Joo. Mä en ole Isanissa käynyt, musta tuntuu kun menee sinne, niin se on vaan hemmetin kuuma. Ei edes ole 7-Eleven ei missään ja buffaloit joka puolella. Siis mulla on kans ihan tismalleen sama, että siellä on buffaloit ihan täynnä joka pelto ja joku kämppä siellä sun täällä, mutta siis semmoista maaseutualuetta lähinnä. Mulla tulee ekaan mieleen siitä. Mä en tiedä mikä on. Tosi moni thaimaalainen, kenen mä oon tutustunut niin kuin Suomessa tai sitten täällä Thaimaassa, niin tosi moni on kotosi Isanista. Just Buriramista tai Sisakit. Siis jostain niin kuin tuolta Isanin. Mun on pakko sanoa, että täällä Pattajalla varsinkin, niin 85% on vähintään niin Iisanista kotosi. Mäkin just sanonut, että kun tietenkin jututellut tuolla niitä baarityttöjä joskus, niin kaikki on aina Buriramista tai Isanista. Niin jostain sieltä niin alueelta. Joo. Sitten niin mietin, että se on kuitenkin niin kuin maaseutu. Että kuinka älyttömästi siellä on ihmisiä ja sitten onko ne vaan niinku, että ne vaan lähettää niiden lapsia, että lähtekää noihin kaupunkeihin ja sitten niinku, että kaikki tiedät vielä Isaniin. Sitten mä oon kanssa kysynyt monelta, joka on kotoisin, että onko täällä buffaloa Iisanissa, niin 85 sanoo, että on buffalo Iisanissa. Niin niiden perheellä on buffaloita. Aika montakin se on niinku, siis tosi monella on. Joo. Mä olin pitkä aikaa, mä en ollut nähnyt buffaloita. Mä en muista minne mä menin. Ei ollut kovin kauan, mä näin ekan kerran buffalo. Mä olin, että onks toi buffalo? Kysy kaikilta. Sitten no, joo, onks toi oikeesti? Sitten mä olin niinku, ui juma, että niinku kuuluu vaan buffalosta. Mä en ikinä niinku ajatellut, mikä se on. Siis niinku, tiedätkö, en ole vaan ikinä niinku nähnyt. Että eihän meillä ole Euroopassa mitään buffaloita. Niinku, mut sit kun mä näin Landella vetää buffalo, vetää sellais niinku, että sillä sitä peltoa niinku, no mikä se nyt onkaan kuitenkin niinku peltotöissä siellä se buffalo. Ja sit niinku, tuo on hemmetinmoinen niinku eläjä, vittu vahva ja niinku. Ja mikä hämmästyttävintä, niin niitä on paljon niitä buffaloita ja ne on melkein kaikki sairaana. Niin. Ne sairastelee koko ajan. Siellä on isoja buffalosairaaloita, minne viedään. No. Niin eikö se ole? Se on ainakin näin legendat sanoo. On ja sitten noita buffalosairaaloiden katothan menee rikkikin usein ja siitäkin tulee vielä. Vesi vuotaa sisään. Ja sitten joku päivä sä itse tajuut, että sä oot se buffalo. Sä oot se sairas buffalo, jota pitää ruokkia kotona. Nyt tullaan aika paljon läpi tätä Thaimassa asumista, niin onko hinkua tulla Suomeen vielä joku päivä takaisin? No mä oon tänä vuonna menossa Suomeen ja mulla on vähän hinku. 2 asiaa, mitä
mitä Suomessa ikävää, tuleeko teille mitään mieleen? Haluatte arvaa? Raiti silmä. Siinä on yksi. Mä olin just semmoinen, että Raiti Silmä varmaan yksi. Olisiko kunnon talvi? Mä en tiedä, onko se talvi-ihminen. Ei. Kyllä mun tekisi mieli nähdä talvi 2 viikkoa sitten. Sitten lähtee helvettiin sieltä. Niin. Mä tiedän tämän. Se on tuommoiselle bensalenkkarille, niin siis päässä autolla ajelee. Se on siis se autoilun vapaus. Joo. En mä sano, että Suomessa, mutta missä sulla on Euroopassa auto, siellä on hyviä teitä. Sä voit lähteä eri maihin. Esimerkiksi kun mä oon tosiaan Virosta kotoisin, niin sieltä Tartosta ei se ole kauan ajaa vaikka Puolaan saakka. Niin oikeasti tolleen autolla niin se vapaus. Onhan täälläkin Thaimaassa, mutta se on fakta. Täällä on joka puolella älytön ruuhka. Ja niin kun mä tulin Bangkokista tänne, niin koko matka tänne ruuhkaa. Ja sitten se raitesilma. Ne on niin kuin 2 asiaa. Mä en tässä kohtaa sano, että mä rakastan Thaimaata. Mä en halua sanoa, että mä haluaisin asua loppuikäni täällä. Koska mä en tiedä täällä niin Pattaalla, mutta ainakin Bangkokissa nuo ilmansaasteet niin ei ole mikään leikin juttu. Et ne on oikeasti niin kuin aika rankat välillä. Ja niin kuin ihan tollasetkin asiat. Niin siis musta tuntuu, että sun pitäisi vaan hankkia se prätkä, koska siis mulla oli itsellä kans sama, että mulla on kans Suomessa ollut ihan ok autoja ja tykännyt varsinkin niin tekniikkaa laittaa niissä autoissa ja tälleen niin laittaa niitä, mutta siis täällä oli vähän semmoinen fiilis, että harmiko Bangkokissa asuu metropolissa ei pääse ajelee, mutta sitten kun täällä laittoi prätkän, niin se on taas niin tännekö tehty, että se on, ei täällä autolla tee yhtään mitään, mutta taas tommonen niin iso prätkä, niin se on niin ketterin ikinä tuolla liikenteessä. Mä oon ihan samaa miettinyt silloin, kun muutit tänne, ostit se 600, se kuutiosa CBR ja sit ajoin sillä sen yhden päivän, mä olin selkeä. Herra Jumala, mä haluan itekin tällaisen vehkeä. Niin. Ja nyt sen takia mä oon niinku Suomesta hetkeksi lähdössä, kun alkanut miettiä, että nyt oikeesti niinku pakko tehdä rahaa. Et jos mä haluan asua täällä Thaimaassa, niin mä haluan joku hemmetimoisen kyykkyprätkän ja auton ja kaikkea. Niinku, Onko sä enemmän auto- vai prätkämiehiä sitten? No mä oon aina ollut automiehiä, mulla on aina itse asiassa ollut bemareitakin, saatte haukkua kuinka paljon haluatte. Mäkin oon bemarimiehiä, No niin, mulla on aina vaan bemareita. Mut siis tarkoitan joka tapauksessa, en oo niinku prätkillä paljon ainoa, että siis mopolla ollut ja sit kevareilla, ei mulla ikinä edes ollut kevarikorttiakaan, mutta niinku kavereiden kevareilla ajanut 18-vuotiaana. Sen jälkeen autoa ja sit tosiaan kun silloin mikä isolla prätkällä, se oli niinku varmaan sitä ennen en ollut ajanut niinku varmaan 5 vuotta millään isommalla vehkeellä. Ja sit siitä tuli sellainen olo, että tää on hauskaa. No sä voit käyttää jälkeen ajelee, jos haluat. Tossa se on parkissa. Mä innostun liikaa. Pitäisikö meidän vuokrata bemaari täältä lähteä ajelemaan joku ilta? Mä en usko, Piti että 3 bemarimiestä tässä, niin... Mä haluaisin ehkä sellaisen yöllä. vanhan 4-6 jostain, en mä tiedä vuokrataanko sellaisia. Ei mä oon tällaiset uuden. Ei siellä semmosia varmaan ei vuokrata Niin, täällä. kun kato, kun mä haluaisin mä haluaisin laittaa perä heiluun niin sanotusti. Mä oon sellaisia bemarimiehiä ollut. Joo. Mä oon ite enemmän sitten tämmösiä niinku luksusmiehiä, että mä tykkään enemmän tämmöstä vähän uusimmista sitten. Niin, no mut kuhan on bemari. Kunhan bemari se riittää, että... Se vaan kun sä et pääse sillä oikein mihinkään, että ruuhka-aikaa sulla kestää tuntia. Mutta teekö menee jokin Iisaniin tonne ja teekö vuokraa sieltä sen ja ajelee sillä ympäri Iisania, se on hieno Mulla olisi just auto sen takia, että eihän mä nyt, jos mä asuisin Bangkokissa, mä haluaisin siellä auto, mutta ei se sen takia, että mä menen kauppoihin autolla. Mutta niinku, tiedätkö, välillä kerran kuukaudessa vetää joku matka jonnekin kauemmas, niinku road trippiin Thaimaan sisällä, sitä mä haluaisin tehdä. Esimerkiksi tästä niinku ajaa Pohjois-Thaimaaseen, niin mun mielestä olisi älyttömän siistiä. Niinku, et prätkällä joo, mutta niinku autolla sä voit ottaa friendin mukaan ja niinku tavaraa, vaikka teltaankin takakonttiin. Sen takia mä haluaisin auton. Et ei muakaan tuolla ruuhkassa kiinnostaa ajaa, mutta niinku pidempiä matkaa. Prätkällähän se muistuttaa niinku lähinnä urheilusuoritusta se ajaminen. Että mäkin olen miettinyt, että mä kävisin Kambodsassa tekemään visarunin prätkällä. Mutta sinne pitää olla oikeasti hyväkuntoinen ukko, että tommosella tonnisella niinku kyykkypyörällä niinku käy siellä 10 tunnin lenkin. Niin, mä en oo ikinä ajanut noin pitkiä tällaisella isolla, mutta kyllä Sen pitää oikeasti olla niinku kunnossa. Kyllä se ottaa lihaksille, että ei se ole mitään leikkiä. Se ei oo niinku skootterilla ajaa sitten. Ja kyllä sillä skootterilla kun ajat pitkään, niin mulla ainakin hanuri puhutaan niin kovaa niissä. Mä en oo ikinä pitkään matkaa ajanut niinku 2-pyöräisellä, että mä en tiedä. Se on täällä ehkä se, että kun sun ei tarvitse niitä ajovarusteita silleen stressata. Että sä voit lähteä hihaton päällä, sortsit jalassa. Ja niin kun, ei mullakaan Suomessa ollut mitään intoa prätkiä ikinä, mutta just että se tuntuu niin, no ensinnäkin se kausi on tosi lyhyt silloin milloin voi ajaa ja sun pitää varustautua ihan hemmetisti siihen, varustaa itsesi. Mä oon aina Suomessa miettinyt, että mä haluan prätkä, mutta se on just se kausi. Sitten on aina niinku miettinyt, että sillä sit pari kuukautta ajaa, sitten taas menee halliin seisoa ja sit se on niinku, että se on jäänyt. Täällä vaan hihaton päälle ja 200 sukumitille. Ja mä oon katsellut vaan vierestä, että kyllä sen potta pitäisi ainakin olla päässä kuitenkin, että kun tuolla kaatuu vaikka kaupungillakin, niin tuntuuko se Mikke hyvältä se 200 hihaton päällä, niin tuntuuko se hyvälle ihossa?
nopeusrajoitusten mukaan mä ajan. Että sanotaan, että Ronin kanssa ne meidän ensimmäiset ajot, sä Ronin kanssa muistat, niin ne meidän ekat niin nopeat ajot Sukhumvit Roadilla, kun oikeasti ajettiin lujaa, niin silloin oli varmaan 5% mahdollisuus lähteä henki per joka kerta, kun käytiin hänen kanssa ajelee. Mutta ne ensimmäiset nykyään menee niin kuin paljon rauhallisemmin. No mulla kun tuulteita istuu tuossa, sun tulit hakea skootterilla takana, niin mulla oli 95%, niin kuin, että kohta lähtee henki. Sitten mä just mietin sitä, että mä en kehtaa olla niin nössää, ei Mikki nyt vähän rauhallisemmin. Sitten mä oon, älä kolara. Hyvä, että sanoit, kun mä heitän sut tosta takas, niin vedetään 200. Mutta siis se on aina, siis, jos sä menet kaverin auton kyytiin tai jotain, niin sä oot aina älä nyt noin lujaa, kun sä et ole itse ratissa tai ohjaa, niin sitten aina tulee niin nössäksi. Täällä ehkä tulee semmonen riskinsietokyky kasvaa jotenkin täällä, varsinkin tuolla liikenteessä. Et sä voi niinku, niitä riskejä on niin paljon siellä tavallaan, että sulla on pakko kehittää sitä sun riskinsietokykyä. Se tulee se sabai elämäntyyli. Niin tulee justiinsa se. Mä en voi sanoa, että se on hyvä asia, koska niin kuin, että mäkin päivisin otan ihan hemmetisti enemmän riskejä, niin kuin, että mulle kävisi jotain tosi pahasti, mutta se on niin kuin, että joka ikinen ihminen tekee, sä et niin paljon stressaa niistä asioista. Se on mun mielestä ehkä parempi elämäntyylikin, että jos sä niin kuin mietit asioita ja stressaat, mitä vois käydä, niin se on aika stressistä elämää ja tylsää, rajoittunutta. Ja mä oon ehkä miettinyt silleen, että ottaa riskejä hallitusti. Että en mäkään sillä, jos mä lähden niin kuin ajamaan lujempaa, niin keskellä päivää meet tonne jonnekin rantatielle. Niin kuin, että sä voit tonnisella rantatiellä avata kaasua. Niin kuin, sehän no jos sulla on muna, niin voit. ei ole mahdollista. Mutta siis illemmalla Sukhumvit Roadilla tai sitten noilla muilla teillä, mitä on tuolla keskempänä menee niitä isompia moottoriteitä. Tai ei moottoriteitä, että sä sinne voi mennä prätkällä, mutta silleen niin kuin hallitusti ottaa riskejä. Bangkokissa olisi, no siellä Skobel, mä haluaisin nyt ennen kuin mä lähden sieltä, niin mä vuokraan itsellenikin prätkä, saan nyt nähdä kuka antaa isoa prätkää, kun ei ole paikallista ajokortteja. Kun siellä menee niitä isoja moottoreita, niitä sä tiedät ainakin, niitä menee siellä niinku, tiedätkö, niinku korkealla, todella korkealla, ja sit sieltä oikeasti näkyy todella kauniit niinku ne pilvenpiirtäjä skylineit, ja sit kun ne isot tiet on yöllä tyhjiä, niin sen mä haluaisin kokea niinku siellä ajaa, että se on varmaan älyttömän siistiä. Teillekin kuuntelijoillekin, niin että jos te olette prätkäihmisiä, niin on hyvä. Thaimaa on oikea paikka siihen. Niin, ja niin tällaiset isot kaupungit, niin kyllä sieltäkin löytää niin oikeasti teitä ja paikkoja, missä on älyttömän siistiä ajaa. Mä haluan vielä vähän vaan tuohon Suomeen liittyen, niin tosiaan sanoit, että raitisilma ja sitten se autoilu, että sulla on niitä ikävä Suomesta, mutta mikä on sitten semmoinen asia, että mikä tällä Thaimassa on parempaa verrattuna Suomeen? No muista on tullut ehkä tällainen aasialainen ihmiset. No mitä enemmän ihmisiä ympärillä tekee mut onnelliseksi. Miten vertaat thaimaalaisia tai ylipäätään aasialaisia ihmisiä, suomalaisia ihmisiä tai eurooppalaisia ihmisiä ylipäätään? Niin? No mä en nyt halua liikaa haukkua suomalaisia. Kuten sanoin, mä oon Virosta kotoisin ja mä oon 18-vuotiaana asunut aika kauan Saksassakin ja tosi Mr. International niin sanotusti. Mulla on sellainen olo, että suomalaiset me ollaan kaikista, en mä sano tyhmimpiä, en tietenkään, mutta ehkä sellaisia perällä kansaa niin sanotusti. Siis, omassa kuplassa on just se, että, siis, että naapurikateellisuuksia ja sitten että meidät erottaa Euroopasta vesi ja Venäjä ja että me ollaan tosi kaukana sitä kaikkea muuta. Siis mullakin vähän tullut itsellä se, että mun mielestä suomalaiset me ollaan oikeasti junttia kanssa. Joo, mä en halunnut sanoa Joo, mutta mä sanon sen nyt. Me ollaan Euroopan landespedejä. Joo, me ollaan just sitä. Miten Mikke näkee suomalaiset? Ollaanko me tämmöisiä junttikanssa? Sitä on vaikea sanoa silleen. Mä en osaa tohon sanoa silleen. Siis mäkin on kuitenkin matkustanut eri puolilla Eurooppaa, Saksassa, Puolassa, Amsterdamissa, Etelä-Euroopassa, käynyt täällä Aasiassa, Vietnamissa, Thaimaassa ja kuitenkin nähnyt eri paikkoja, niin musta tuntuu, että suomalaiset on oikeastaan semmosia juntimpaa kansaa, mitä on nähnyt. Se on siis valitettavasti. Se on, mä sanon, suomalaiset on tosi mukavia ja kohteliaita, että kun tullut tänne, että totta kai thaimalaiset on tosi, ne osaa asiakaspalvelun, että että jos ne haluu, ne on tosi mukavia, mutta just Mikken kanssa puhuttiin tätä, kun asuttiin siellä Rama Ysissä Bangkokissa, että just kun sanotaan naapureille moro, tiedätkö morjestetaan, niin ei ne kattoo sua,
mitä sä moikkaat mua, niin tiedät, melkein vihaisestikin. Et Suomessahan se on ihan normaalia moikata naapureita, eli sit, vaikka niille ei jutellakaan. Mulla on just niinku toisinpäin mieleen, että ok, mä oon Rovaniemellä kotoisin asunut omakotitalon alueella, niin siellä niinku moikattiin naapureita. Niin, just näin. Mutta sitten taas täällä Thaimassakin, niin toi missä mä asun tuo kämppä, niin kaikki morjestaa mielellään ja sillä on niinku iloisia, kun morjestaa. Se on iloisia, mutta mä en tiedä, onko meillä Rama 9, kun siellä oli tosi paljon kiinalaisiakin kyllä asuja ja kaikkea muuta kuin Thaimaa. Ei se taas ei ole niinku hyvä otanta niinku Thaimaasta taas se Rama 9. Se on ehkä turistitalo. Että mun kämppä, missä asun siinä oikeastaan niinku, siis Thaimaa on niinku suuri osa. Sitten jonkun verran totta kai niinku länkkäreitä, farangeja on siellä. Mutta täällä ei ole sitä, että sun pitää ovisilmästä katsoa rappukäytävää, onko siellä muita, ennen kuin sä voit tulla asunnosta ulos, vaan sä voit tulla sieltä ulos, vaikka siellä olisi muitakin. Ja täällä ne, ainakin mulla täällä ne ihmiset ei kyttää ovisilmästä, mitä sun naapuri tekee. Ei. Ja yksi paras juttu tähän niin ihmisten persooniin, mä en tiedä, ootteko te samaa mieltä tästä, mutta niin mulla on sellainen olo, että mä voin täällä Thaimaassa niin aamulla laittaa mitä tahansa mun päälle. Mä voin laittaa släbärit jalkaan, mä voin laittaa vaaleanpunaiset shortsit, släbärit, vaimohakkaa ja paida, joka on täynnä ketsuppia. Niin tarkoitan, tai sit mä voin pukeutua pukupäältä. Niin mä yritän sanoa, että mä voin pukeutua miten mä haluan, ilman että mun pitää ajatella, että mitäkään jengi ajattelee siis, musta. Joo. Ja Suomessa, mä en tiedä onko se vaan niin mussa, mä oon kuitenkin nuori ihminenkin, mutta niin kuin, että Suomessa on ollut sellainen, että niin kuin, tiedätkö, pitää niin kuin miettiäkin, että mitä sä pukeudut, että mitä jengi kelaa susta. Että niin kuin, että tosi monesti ihmiset tuomitsee sut Suomessa sillä ihan mitä sä pukeudut. Niin kuin, että täällä sillä ei mitään väliä, mitä sä teet, mitä sä pukeudut, ketään ei kiinnosta. Ja mä oon sitä mieltä, että aasialaiset ihmiset, varsinkin täällä Thaimassa, on paljon suvaitsevaisempia mitä suomalaiset. Ne hyväksyy paljon enemmän niinku asioita. Mutta tähänkin jos me mennään, niin ne ei hyväksy toisia aasialaisia. Täällä tosi paljon rasismia löytyy Aasian sisällä, mutta se on ehkä erilaista rasismia. Mun korviin se on tosi huvittavaa. Mutta. Mä en tiedä, niinku rasisteja niinku muihin aasialaisiin kohtiin, niin ei ole itsellä mitään kokemusta tuohon liittyen, mutta varmasti mahdollista siis joo. Ei siis mä en mitenkään halua yleistää kaikkea. Niin, tää on niinku vaan mun näkökulma, mitä mä oon niinku saanut, mutta jos niinku, että vaikka korealaiset, ne on niinku se arjalainen ja aasialainen niin sanotusti, tiedätkö, että niinku, ne on pitkiä, niillä on vaaleat ihot ja sitten ne ajattelee, mitä alemmas menee, niinku, tiedätkö, että kun totta kai on tummempi ihoväri, mitä alemmas menee, ja sitten ne niinku, tiedätkö, ajattelee vähän niinku alempiarvoisina. Ja siis täälläkin Thaimaassakin, kuten sanoin, thaimaalaiset on hälyttävän mahtavia ihmisiä, että en niinku halua yleistää yhtään mitään, mutta tosi paljon niinku, että näillä on ehkä erilaiset kaverisuhteet naapurimaihin, mitä meillä. Mehän ollaan Suomessa, että Ruotsi, niinku velit pelataan niinku jääkiekkoa kilpaa ja virolainen on sellainen feikki suomalainen, mutta niinku tosi hyvät välit toisiinsa. Ja täällähän niinku tosi paljon henkilökohtaisuuksia asioita, tietenkin tuollahan noin sota, mutta niinku kambotsalaisia vastaan, tai sitten vaikka Myanmaria, tai sitten niinku, esimerkiksi mitä alemmassa menet Thaimaasta, Indonesia, Malesia, niin tosi paljon niinku, no, tarkoitan, että en mä voi sanoa, että samanlaista rasismia, mutta niin siis että vihaa henkilökohtaisella tasolla vihaa. Sitä mun länsimaalaisiin korvaan mä ymmärrän, että nehän ollaan kaikki kuitenkin South East Asiassa kuitenkin niinku samannäköisiä mun silmiin ja niinku samaa juurta ja niinku, että kulttuuritkään ei ole niin kaukana toisistaan ja sitten kuitenkin se viha on jotenkin niinku todella iso ero. Ja, niinku, että jos sä oot thaimaalainen, sä et mene muualle ja niinku thaimaista best. Mutta thaimaalaiset on todella, on aina hemmetin ystävällisiä. Siis aivan mielettömän ystävällisiä. Mä en ole ikinä nähnyt näin ystävällistä kansaa, mitä thaimalaiset on. Me oltiin sinun ja Tonin, meidän ystävän kanssa ajelulla tuolla jossain Pattajaklangilla ja sitten skootterista hajosi rengas sinne meille ja se toinen skootteri sinne tien poskeen. Siinä ei oikein ollut mitään lähellä, mutta siinä oli thaimaalainen perhe siinä kadun varressa. Ne monesti tulee siihen kadun varteen, niin pistää tuolit ja tulee siihen viettää iltaa syömään ja juomaan. Ja ne otti meidät siitä, antoi meille juomat käteen saman tien. Se perheen isä hyppäsi prätkän päälle ja lähti hakemaan korjaamoa. Se oli kyllä ihan 1000 päissään se kaveri. Se oli todella pelottava. Se oli hemmetin pelottava, se oli aivan päissään. Se hyppäsi prätkän päälle ja lähti hakemaan sitä. Me löydettiin se korjaamo, vietiin sinne, se korjattiin tunnissa. Ja mentiin takaisin sinne ja sitten syötiin ja juotiin sen thai-perheen kanssa. Tarvitsi meille juotavat ja ruuat ja kaikkia. Laitettiin kyllä perheen isälle 1000 batia sitten niinku taskuun. Vai vihkaan. Tosi siisti kokemus. Joo, siis tommoista, ne on todella... Vaikka vähän kielimurjakin oli, ettei ne puhunut sillä lailla englantia kovinkaan hyvin, mutta siis... Hymyillä pääsee eteenpäin ja teko pieniä jotakin sanoja, saat sanoa taimaaksi, niin saa vähän sanoa englanniksi jotakin, niin hyvin pärjättiin sille, että... Ootteko ikinä kokenut tätä Suomessa? En oo kokenut. Ei siellä, niin se on ihan turha.
Eihän se nyt kukaan tuo auttaa, sulla rengas hajoaa autosta. Tätä mä muistan Suomessa, mä oltiin nuorempia, mä tein kaverin mökille dokaamaan ja oli talvella mustaa jäätä, niin mä ajattelin ojaa vanha V70 Volvo meni. No ei nyt ympäri, mä menin sinne ojaan. Sitten no meillä ei ollut kellään puhelimia tietenkään, meillä oli takakontti täynnä kaljaa, ei meillä nyt kiire ollut. Siinä me kaljaa juotiin ja otettiin, että joku hakee. Menee suomalaisia, älyttömästi menee ohi. Me ollaan silloin, että hei, en tarvita apua. Meillä on kaikki kunnossa, mutta meidän auto on niinku ojassa ja meillä ei ole puhelimissakaan akkuja, me ollaan ihan skutsilla, niinku, että olisi kiva, kun jeesaa, niin ne vaan, siikaa meitä, ei mitään. Yksi taksikuski ajaa hiljaa, avaa ikkuna, onks kaikki hyvin? Niinku, sit joku meistä sanoo, niinku, että on, että voisiko puhua. Sitten se vetää ikkunan kiinni ja jatkaa matkaa. Ja ainoa, joka pysähtyi sit tunnin päästä, no se oli joku virolainen perheisä, silloin mukulat takakontilla. Sitten se virolainen X-Femmalla niin koitti vetää sitä niinku meidän Volvoakin pois siitä ojasta. Ja niinku, eka aika pysähtyi, niin se niinku lähti auttamaankin, vaikka sen autosta nyt ei ollutkaan siihen ja oli perhe mukana. Se oli niinku virolainen Japani. Sitten tuli sellainen olo, että hittoa, tästä meni niinku 10 suomalaisia. No yksi kysyy, että onko kaikki kunnossa, mutta sitten kun kuulee, että on, niin jatko matkaa. Ja sitten hemmettiin. Tuossa niin, ne varmaan ne ohi ajaneet, niin ne on vaan ollut onnellisia ja tyytyväisiä, vaan että jes, tollakin hajosi Pemari onneksi tuolla. Volvo oli siinä. Niin, Volvo tuolla teinillä. Mä sitäkin, että siinä voi olla sekin, että me ollaan oltu sellaisia nuoria hurjia kaljat kädessä, niin voi olla, että moni ei sen takia halunnut pysähtyä. Siinä on ollut vaan iloisia tosta, että kunhan itsellä menee paremmin kuin muilla, niin se on ainoa, millä on merkitystä suomalaisessa yhteiskunnassa. Sehän on Suomessa naapuri maksaa 100 euroa siitä, että se saa 50 euroa. Tää on just aika fakta. Onko sulla käynyt, kun sä oot niinku tullut tänne, että kun mä oon tullut tänne Thaimaaseen, niin mulla on tosi monet suomalaiset kaverit, niin ne on niinku kokonaan, tiedätkö, Leo ja asuu nää täällä, ei niinku, siis sellainen olo, että ne on niinku kateellisia, että mä oon asunut täällä, että miten tää nyt laittaisi sanoiksi, että niinku kaikki yhteydenpito on niinku kadonnut kokonaan. Siis mulla on muutama kaveri, että kun mä lähdin tänne, niin niistä ei kuulunut ei yhden mitään. Joo. Ja sit nää samat äijät kuitenkin seuraa vaikka mua Instagramissa, joka päivä katsoo tarinoita ja sit mä yritin kerran kysyäkin yhdeltä äijältä, kun se niinku käy talvisen Malesiassa, että oot sä tulossa niinku, tänä vuonna Malesiaan, että voitais nähdä, että tuu niinku käymään täältä tai jotain, niin ei niinku vastannutkaan. Ja sit just sitä vaan niinku, että tääkin, mä en tiedä onko se sit suomalaisissa, mutta niinku huomaa, kun sä muutat kotimaasta pois pidemmäksi aikaa, että niinku, tosi moni ihminen, ne on salaa kateellinen sulle, mitä siis on ehdottomasti ja totta kai kyllä moni mulla kaveri ja lähipiirissä sanoo, että tosi hieno juttu, että lähdet Taimaan pitemmäksi aikaa. Mä en kehuja silleen, että mene, että ehdottomasti että hieno juttu, mutta sitten on myös niitä, jotka mä tiedän, että vaikka ne sitä ei suoraan sano, niin on niillä vähän kateutta tuolla kuitenkin. Siis mä tiedän ne henkilöt tasan tarkkaan, jotka on vähän kateellisia siitä. Mä en sano, että se on vaan suomalaisille, tosi moni ei, siis ei, kyllä. Mutta niinku, teidänkin kuuntelijoiden ei pitäisi olla kateellinen. Niin. Pitäisi vaan niinku katsoa sitä. Mutta miettikää, kaikki voi tehdä tämä. Tulkaa tänne Thaimaan, tekää podcastia ja keksikää jotakin, niin tää on mahdollista. Niin, ja just kaikilla nämä budjetitkin, millä tää on edetty. Että ei se niinku rahastakaan voi olla kiinni meillä suomalaisilla. Ei. Eihän meitäkään kolme, jos mietitään, niin ei meistä kukaan ole syöpälääkettä keksinyt tai mitään niinku erikoista. Me ollaan tullut tänne tekemään niinku tämmöisiä hommia ja pyöritetään tilitoimistoa, niinkin epäseksikästä bisnestä kuin siis kirjanpitoa tehdään. Se kuulostaa nykypäivänä tosi seksikältä. Tilitoimiston pyörittäminen. Niin, mutta siis, että monilta niin tuolla löytyy taitoja, mitä ne vois hyödyntää ja tulla tekemään niitä tänne. Tai sitten vaan säästää vähän rahaa tai tekee niin kuin sinä, että etätöitä Upworkin kautta. Niin, ja tostakin kun mäkin tulin tänne, niin mä otin tuon 14 kuukauden viisumin ja mähän niin otin sen varmuuden vuoksi. Mä olin eka kellossa, että mä oon 8 kuukautta. Niin, en mä nyt ikinä asunut niin Aasiassa. En mä kellon, että mä voin asua noin kauan. Ja sit mä jäin asua tänne, mutta mä yritän niin tarkoittaa sitä, kun mä tulin tänne. Mulla oli siis 2,000 euroa, that's it. Ja sit niin kuin, mä olin varautunut siihen, että mä oon niin ihan maksimissaan 8 kuukautta. Ei mulla sen jälkeen niin rahaakaan olla, eikä niin kuin, mulla on niin hommat, niin kuin, en mä vaan pysty. Ja boom. Kohta on melkein 2 vuotta täynnä. Ja mä niinku tarkoitan sitä, että no, kuten sanoin, välillä ollaan säästetty, välillä ei, mutta niinku, että jos mäkin pystyisin tehdä tollaisilla lähtökohdilla niinku tulla vaan tänne, että kuka tahansa pystyy, jos haluaa. Sulla oli 2 tonnin puskuri, kun sä tulit tänne. Oli mulla niinku vähän, oli mulla varmaan 3,5, mutta siitähän kun mä tulin tänne, niin siitähän meni saman tien niinku viisumeihin ja takuvuokriin. Ja sit mä muistan, kun mulla oli jäätävä nippu niitä pateja ja eka viikon jälkeen Thaimaassa mulla oli joku 10 000 pateja. Oli mulla niinku vähän vielä säästöä, mutta oli niinku sillä että
En mä tullut tänne juhliin. Joo. Mutta niinku, hyvin se lähti. Hyvin se lähti ja sitten niinku, mitä pidempään täällä ja oppii, mitä homma toimii, mihin sitä rahaa oikeasti kuluu. Niin. Ja sitten varsinkin just niin nykypäivänä, kun kuitenkin eletään digitaalista aikaa, niin siis kaikki on mahdollista tehdä melkeinpä etänä ihan sama mistä päin maailmaa. Ei ole enää sitä läsnäoloa pakkoa. On samaan aikaan musta tuntuu vielä enemmän kilpailua. Musta tuntuu, että tuolla on niinku todella moni ihminen, jotka haluaa tehdä etäduunia. Kyllä. Että ne voi matkustaa, mutta niinku just sitä, että on niinku mahdollisuuksia täynnä. Ja niinku sähän voit tulla tänne tekemään talvella vaikka myydä sähköä puhelimessa vaikka 3 kuukautta. Että kun sä mietit, että sä tulet 3 kuukaudeksi tänne, että en mä halua tulla tuhlaa mun säästöjä. No hei, tee jotain huonolla liksalla vaikka puhelinmyyntiä. Ihan vaan muutama kuukauden. Ei se ole hauskaa, mutta mä tarkoitan, että kyllä sä voit täällä elää ja tehdä jotain duunia. Että se on vaan Se on itsestään kiinni. Niin. Ja sitten just tuokin, että tuntuu hullulta nykypäivänä, että on niin läsnäoloa pakko jonnekin tiettyyn paikkaan vaan. Se on yksi asia varmaan, mitä me jokainen tästä pöydästä yritetään pakoilla varmaan. Muakin raha kiinnostaa, mutta eniten mua kiinnostaa se vapaus. Haluatko tienata enemmän rahaa vielä, mitä nyt tällä hetkellä tienat? Todellakin. ei varmaan kukaan rahasta kieltäydy. Mä yritän niin sanoa, että raha on tärkeää. Jos on rahaa, se tuo sulle vapautta. Siihen ei voi kukaan sanoa, etteikö se sulle toisi. Mutta että mulle on just se tärkeintä, että jos mä haluan elää Thaimaassa, niin mä elän Thaimaassa. Mä haluan elää Kolumbiassa, niin mä muutan Kolumbiaan vaikka. Mutta just se, että että mä saan tehdä mitä mä haluan. Se on tärkeää. Ja rahan kyllä auttaa tällaisiin asioihin. Mutta että ei se loppujen lopuksi ole pelkkä rahakaan. Että se on vaan mitä sä haluat. Ja tosi moni on jäänyt niihin tavallisiin kuvioihinsa jumiin ja sit se on tosi vaikea niitä lähteä pois siitä. Mitä pitempään on siinä tietyssä kuplassa, sitä vaikeammin sitä lähteä pois. Se on. No päästetään Leo helpolla. Ei kysytä paljonko on rahaa kaverilla. Ootteko te aina kysynyt tässä? Ei, tää oli semmonen heitto, läppä vaan. Mutta kysytään vielä vikaa kyssäri, meillä just alkaa tässä aika loppumaan kesken, niin mikä on Leon seuraava steppi? Leon seuraava steppi. Mulla on siis koko elämä ollut yhtä vuoristorataa, kuten huomaatte, aika mielenkiintoista. Ja seuraava steppi. Mä oon lähes pois Thaimaasta tänä vuonna. Mulla on asuntoja hoidettavana Virossa. Suomessa meidän sinne hoitaa asiat kuntoon muutenkin, kuten sanoin, että kun tulin tänne Thaimaaseen, niin mun ei pitänyt ollakaan täällä ihan näin kauan, ja sitten mä jäänkin asuu tänne. Että mulla aika moni homma pitää viedä loppuun tuolla Suomen ja Viron puolella, että mä menen ne hoitaa sinne. Ja sitten mä en tiedä. Jos hyvin käy, ja kyllä mä uskon, että hyvin käy, niin sit se on kuitenkin loppuvuodesta takaisin tänne. Ja kyllä se hyvin käy. Ehkä mahdollisesti itse asiassa jopa Australiaan haen myös viisumia. Siellä painan duunia ja Australian ja Aasian välillä sitten tuu rovaa tulevaisuudessa. Mut kuten sanoa, että mennään positiivisella asenteella eteenpäin. Mutta ei mulla mitään tarkkaa plääniä. Australia, se on tosi kaukana jo. Sieltä on Bangkokistakin lento Australiaan, niin sehän on yli 200 tuntia, mitä se nyt kestää? On se varmaan 6 tuntiakin on, ei se ole lähellä. Se on kaukana. Tässä on kansainvälinen kaveri. Kato, tää oli mun ensimmäinen tatuointi, mitä mä oon elämässä. Se on tuollainen maailmankartta. Mr. International. Sä oot nähnyt ympäri Eurooppaa ja Aasiaa. Onko sä nähnyt onko Amerikassa käynyt? Amerikka ainoa. Se puuttuu. Se jotenkin mua ei ikinä kiinnostanut se. Afrikassa on tullut käytyä. Tylsiä paikkoja. Sielläkään oikein. No, okay. Pitäis siis reellisesti Aasia kiinnostaa eniten. Vaikka mä oon täällä ollut tosi paljon, mutta just kun käy jossain, niin vielä enemmän alkaa kiinnostaa. Munkin mielestä mahdollista, niin Aasian kanssa kiinnostavin maa-osa. Niin itselle, täällä on niin paljon eri paikkoja, eri kulttuuria, mitä nähdään. On, ja sitten kun se kulttuurikin, se on oikeasti todella vanhaa, vaikka sitä moni ymmärrä. Ja sitten että just, että kun täällä on erilaiset lakkoset, niin että jos haet jotain thaimalaisia juttuja, niin ei niitä kaikki info, ei niitä ole laitettu englannin kielellä esimerkiksi Wikipedioihin tai länsimaalaisiin uutislähteisiin. Mä tarkoitan, että täällä Aasiassa on niin paljon asioita, mitä me ei edes tiedetäkään länsimaissa. Ja me vaan ajatellaan tosi tympeästi kuplassa. Että just se, että miettikää, Kiinassa on oma netti. Siellähän se tarvit VPN tehdä mitä tahansa. Kaikki sivut siellä on vaan kiinaksi, ei edes ole englanniksi. Google Mapskään ei toimi siellä eikä mitään. Niin mä tarkoitan, että on niin paljon asioita, mitä me länsimaalaiset ei edes tiedetä, että on olemassa hyvässä ja huonossa, mutta että on niin paljon nähtävää. Amerikastahan me tiedetään jokainen ikinä asia. Me käytetään samaa somea, mitä amerikkalaiset käyttää, niin kuin Instagramia, Whatsappia, Facebookia. Niin tarkoitan sitä, että tieto on saatavilla kaikista näistä muista paikoista, mutta on niin paljon Aasian maita, mistä
Se ei välttämättä ole meille länsimaalaisille. Se on niin todella kiinnostavaa. Seuraavan podcastiin sitten Leo kertomaan niitä salaisuuksia meille Kiinasta. Ehdottomasti. Ja myös olisi kiva bisneksistä puhua enemmän. On, Nyt siis ei meidän keretty. pitäisi ottaa, koska mäkin ajattelen, että tämä on sellaista business-höpötystä, mutta eihän tässä Tässä käytiin vähän enemmän käytiin näitä Thaimaa-höpöttelyä ja elämästä ylipäätään, niin tää oli vähän niin kuin tämän jakson idea tämmönen. Hyvä homma, otetaan seuraava Mutta bisneksistä. seuraava varmasti saadaan Leo vielä takaisin kuvioihin. Otetaan joku ison reissun jälkeen, että mä oon tullut jostain oikeasti reissusta ja Joo. sitten Joo. on vielä kerrottavaakin ja tietenkin ne bisnekset siihen mukaan. Joo, kyllä Leo on myös bisnesmies. Ei ole, on myös annettavaa silläkin saralla paljon. No, bisnesmies. Mä sanoin, että elämä on muuttunut 2 vuodessa todella paljon. Että siinäkin on aika paljon tarinaa kerrottavana. Automekaanikosta tullut asuu tänne Thaimaaseen. Nimenomaan. Siinä on aika iso, Se niin semmoinen harppa, iso steppi kyllä. Niin, täällä en oo korjannut yhtäkään autoa. Enkä lähtis korjaakaan. Eikö sulla Mersun korjaaja kolukin? Mulla on Sä oot Mersun korjaaja, mutta sä oot Bemarin mies kuitenkin. Joo, mulla on Merse-pätevyydet ja kaikkea. Kun mä olin Mersellä duunissa, niin tiedätkö kuinka paljon mua kiusattiin siellä? Ja ne sanoi, että Mersulla ajaminen on hauskinta housut jalassa. Ne muutenkin vihjaili siitä, että se Bemarin hommat on vähän tällaisia. Sittenhän mä lähdenkin menee sieltä. Ei muuta kuin kiitos kaikille katsojille ja kuuntelijoille tästä jaksosta. Palataan seuraavassa. Onko Eerolla ideoita seuraavaa? Seuraava jakso meillä onkin vieras tiedossa. No niin. Sen näette ja kuulette seuraavassa jaksossa, mutta kiitos Leo tästä podcastista. Oli erittäin kiva saada äijä tänne höpiseen. Oli kiva tutustua suhunkin ja Mike, me ollaan nähty aikaisemmin, mutta oli ihan mahtavaa. Nyt lähdetään jatkamaan tästä. Me lähdetään nyt syömään patkrapauta. Ei muuta kuin ensi video. Morjes. No niin, moro.